Okei. Okay. Onkohan tämä liian kovalla? Ainakin oma korvaa kuulostaa ihan järkyttävän kovalta. No niin. Hei, tervetuloa tänne Arabian katutaideseminaariin. Ja tähän heti alkuun käydään tässä. Mua pyydettiin nyt kertoa jotain näitä omia duuneja tähän ikään kuin pohjustukseksi. Sitten kohta, kun lähdetään tuohon keskustelutilaisuuteen, vaikea sana, niin sitten siinä yhteydessä voidaan käydä enemmän tätä vuoropuhelua, jos siltä tuntuu. Mutta mä oon nyt todennäköisesti ottanut tähän esitykseen liian monta kuvaa tähän aikaan verrattuna. Mulla on 10 minuuttia aikaa, 26 kuvaa. Mä yritän olla omiin tapoihini verraten suhteellisen tehokas. Mutta ei mitään, lähdetään liikkeelle. Eli omasta historiasta parin kuvan verran tässä. Valitettavasti missasin tämän ensimmäisen keskustelutilaisuuden, minkä olisin halunnut kyllä nähdä. Mutta täytyy sitten kurkkia tuolta linjoilta, mihin kanavalle se nyt ikinä meneekään. Mutta ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Eli aikoinaan pikkupete aloitteli tällaisella hommalla noita graffiti-juttuja Riihimäellä. Taitaa olla vissiin 88 toi lyijykynä signeeraus tuossa vasemmassa alakulmassa. Tällä työllä niin yritin noin 70-vuotiaalle papalleni kertoa, että graffiti on hieno asia. Mä vähän epäilen, että ei välttämättä ihan mennyt maaliinsa se juttu, mutta kuitenkin pappa säilytti sitten tuon duunin. Tämä on valokuvattu meidän kesämökin. Se oli teipannut sen seinään ihan niin kuin muistoksi, että kyllä se jonkunnäköisen vaikutuksen ainakin sit sinne teki. No siitä homma eteni. Tämä on vissiin 91 tehty oma huoneen seinää. Siinä on vähän käytetty teippiä tai aika paljonkin, mutta kuitenkin yritys oli tehdä isompaa ja parempaa ja näin poispäin. Sitten tuli muutamia vuosia vähän hiljaisempaa oikeaa aikuisen elämää ja töitä ja seurustelua ja kaikkea muuta vastaavaa. Lapsikin tuli tehty siinä välissä. Ja sitten tämä on, olin siis tuolla ihan leipätöissä valtion virkamiehenä rajavartiolaitoksessa ja sitten yritin sitä kautta pelastaa maailmaa, mutta totesin sen aikaan epätoivoiseksi. Ja sitten 2005 näin semmoisen ilmoituksen, missä haettiin, oli semmoinen taidekirja, kaivoin sen kunniaksi sitten välineet esiin ja rupesin taas tekemään taidetta. Ja sitten oli semmoinen sen kilpailun teemaksi, otin omalla kohdalla katutaiteen puolustuksen, koska oli kuitenkin nollatoleranssi käynnissä ja keräsin autiotaloista materiaalia. Ja noi laudat ja puut on autiotalosta ja sitten siihen kumihanskoihin tein kipsistä tuollaiset kädet ja valoin tinasta ja kettingistä sitten noin käsiraudat. Ja ikään kuin yritin viestiä sitten tällä, että minkä takia autiotalojenkin maalaaminen on niin kuin rangaistava. Sitten tuli toi nollatoleranssi iloisesti loppu. Ja kuitenkin buffajat buffas edelleen. Ja sitähän ne tekee, se on niiden duuni, ei siinä mitään. Mutta siinä mielessä sitten taas mukavasti, että toi Pertti Jarla otti kantaa tuohon töhryputsaukseen tämmöisellä, no sitä strippiä nyt tässä joo, mutta kuitenkin vähän vastaava, että siinä oli toi oli putsaamassa seinää ja tällä sitten osoitin kiitosta tuolle Jarlalle siitä kannanotosta. Tämä on sitten tuolta vuotta, en tarkalleen muista, mutta löytyy Helsinki-Vantaan lentoaseman rajavartiolaitoksen kahvihuoneen seinästä, eli valtio maksoi mulle liksaa siitä, että tein teippien avulla sinne spraymaalilla taidetta seinään, eli ihan niin kuin kiva juttu sinänsä, ennen kuin sieltä lähi. Sitten tässä on, mulla yleensä näissä töissä yritän viestiä jotain tai välittää jonkunnäköistä kannanottoa, positiivista tai negatiivista, ja tämä tapahtui, tämän maalaaminen tuonne Kalas Korkeasaaren vastaiselle seinälle pari päivää sen jälkeen, kun olen kipinyt sinne Korkeasaaren jäitä pitkin ja tappanut ne flamingot siellä. Ja tämä oli sitten ikään kuin
No, silleen, että Korkeasaaresta pystyisit näkemään, että jossain on ainakin flamingoja niiden kuolleiden tilalla. Sitten pysytään Kalasataman alueella ja roskis, minkä sitten, mistä tein hampurilaisen. Se ei kauan säilynyt, koska siellähän ne työt vaihtuu tiuhaan, mutta tämän otin tähän mukaan sen takia, että ikään kuin mun mielestä olisi tärkeää se, että noiden luvallisten seinien lisäksi olisi erilaisia objekteja ja erilaisia mahdollisuuksia toteuttaa erinäköisiä tilaan sopivia ratkaisuja, ettei, jos sä maalaat tuohon vanerinseinälle hampurilaisen, niin onhan sekin varmaan ihan jees, mutta se, että se on niinku tuommoinen kohde, mikä muuttuu, niin mun mielestä se on paljon inspiroivampaa ja hymyilyttävämpää. Sitten tässä on vähän sama juttu tavallaan, että Suvilahden ja Kalasataman siinä välimaastossa, niin siinä on muutama tuommoinen betonipollari. Ja ne nyt ei virallisesti ole ihan kirjaimellisesti luvallisia, mutta kyllähän ne nyt on maalattu, niin siinä mielessä ihan otollista maaperää. Ja tässähän näissä pollareissa on niin kuin kolme sileitä seinää ja sitten on yksi tuommoinen seinä, missä on tikkaat. Niin mietin pitkään, että jotain olisi kiva tehdä, missä pystyy hyödyntämään ne tikkaat. Ja sitten kun siinä on kuitenkin tuska järjestetään sitten siinä kiveheiton päässä, niin tein sitten tuommoiseen hevarikkirahvin, milloin jotain, kai no jotain kaulalävistyksiä on tai jotain kaulakoruja, mitä lie. Ja roudasin sitten tuonne ylös pari tuommoista kivenmurikkaa ja maalasin nekin punaiseksi, että sai tuon irokeen sinne ehjemmäksi, mutta ei siinä nyt kovin montaa päivää tuon kuvan ottamisen jälkeen tapahtunut tai kestänyt, niin jokuhan ne sieltä potki pois ja nyt se on edelleenkin siinä jollain tavalla, mutta onhan sinne tullut 420-set ja joku punaiset silmät ja mitä sitä nyt on joku sitten kustomoinut, mutta ei se mitään. Tässä on sitten vähän samantyyppistä, samanlainen ratkaisu tavallaan, toinen pollari. Ja se on hienoa, että Suomi pärjää jossain asioissa, kuten nyt esimerkiksi pelisuunnittelussa ja niin kuin Angry Bird on niin kuin iloinen juttu ja hyvin menestynyt, hieno homma, mutta omasta mielestäni se on vähän ikävää, että jos joku juttu tavallaan niin kuin myydään ikään kuin liikaa, että kun niin paljon kaiken maailman oheissälää on jo kaiken maailman ongenkoukusta, varmaan tyyli tapettiin ja kaikkea siltä väliltä, niin se, että Karvinenkin on kiva sarjakuva, mutta sitten kun se rupeaa tulla joka paikassa vastaan, niin sit se on ehkä vähän liikaa. Sitten mennään tällaiseen, tämä on Riihimäeltä, pappavainaa, kelle sitä se ensimmäinen kuva oli omistettu, niin pappa sit kuoli tuossa muutama vuosi sitten ja teki elämäntyönsä veturin kuljettajana ja asui Riihimäellä. Ja oli aktiivinen Riihimäen asioiden puolesta puhuja. Ja sitten siinä yritin saada lupaa toteuttaa tällaista maalausta sinne, mutta en saanut lupaa. No sitten se luvatta. Tämä on semmoinen semisti käytössä oleva vanha junatunneli. Tässä on sitten, tässä on niin pitkä tarina, mutta Niassa, DJ, tiskiukka, hylätystalossa, purettu nykyään. Tässä vähän samantyyppinen juttu, että taas purettu, tai siis ei ole vielä purettu, mutta palannut talo Hyvinkäällä. Mikäs palaneeseen taloon sopii paremmin kuin ystävällinen lohikäärme. Tässä on Otaniemestä entinen laboratorio, joka purettiin laboratorioon. Sain vinkin ystävältäni, että tällainen tila on olemassa. Ja mitäs laboratorio? No, hullu professori tietysti. Ja Otaniemessä on aika paljon noita hanhia, niin siellä nyt toi professori niitä lisäännyttää siellä laboratoriossa. Sitten tämä on Jakomäestä, nyt tässä muutama kuukausi sitten. Siellä oli semmoinen pieni poika asui ja sen seinällä oli paljon sarjakuvia. Ja itse tykkää tosi paljon Lassista ja Leevistä. Ja koska toi sitten Lassi, kun tulee himaan siinä sarjakuvassa, niin yleensä se Leevi niin kuin sit yllättää sen. Ja kun talo on nyt nykyään jo purettu, niin sinne oli kiva sitten taas toteuttaa tällainen. Onko mun vielä aikaa?
Tässä on sitten taas tätä, kun yritän, tämä on vähän, että en tituleeraa itseäni mielellään graffititaiteilijaksi, vaan niin kuin maalariksi, joka säätää vähän sitä sun tätä, niin tässä on leikitty tämmöisellä, tuommoinen joku sähköboksi tuolla, mikäköhän toi, en muista nyt tuon satama-alueen nimeä, mutta Kyläsaaren rannasta, niin sitten tuommoisen teipin avulla tuommoisen telkkariruudun, kun se nyt näytti mun mielestä aika isolta telkkarilta. Tässä on sitten tehty viime vuonna myös tuommoinen kannatusmaalaus tuonne Kalasatamaa korisjoukkueelle MM-kisoihin. Piti ottaa toista kulmasta sen takia, että siinä nyt sattuu olen toisella kyljellä eräs aikamme suurmies. Eli Eks on käynyt sitten kanssa siihen maalaamassa. Mulla oli aiemmin yksi lumiukkomaalaus tuosta suden alla ja sitten Eksi oli tehnyt tuohon toisen kyljen, crossasin sen lumiukkon ja nykyään sitten on käynyt niin iloisesti, että tuossa on aita tuossa ympärillä, että nyt ne on museoitu sinne, että sinne ei mene aidan yli. Tämä on tässä sen takia, tämä on vanhasta himasta ja monesti graffitivastustajat tai vastustajat, mutta ne, jotka ei näistä asioista niin välitä, niin perustelee, että minkä takia maalaatte joka paikka, että maalatkaa oma kotinne. No, tämä oli meidän kämppä ja siinä on olevina niin kuin meidän perhe, ihmeperhe Niemiset. Tässä on sitten tämmöinen pari vuoden takaa talvimaalaus, lumihankkeen kaiverrettu ja sen jälkeen maalattu. Toimisen päivän, sitten kun tulee vettä tai räntää tai lunta, niin sen jälkeen se on mennyttä. Sitten tässä on tuo kelmu tuolta Kallion kirjastoon vastapäätä. Ystäväni Ferin kanssa maalattiin. Tästä voidaan kiittää. Umuttiin Make Your Mark-galleriasta. Se pyysi meidät maalaamaan mukaan tähän. En muista tarkalleen, mikä se projekti oli, mutta siis kuitenkin jotenkin liittyy, että missä on ollut merkittäviä biissejä tai Helsingissä aiemmin. Tämä oli niin mukavasti sit siinä, kun on kuitenkin tuo sitikarhun metsästys siellä Kalliossa on olemassa ja saatiin tuo sporakin siihen samaan, niin ihan jees. Ja sitten tässä on tämä kelmuhomma, mikä nyt on puhuttanut Lahdessa ja Itä-Suomessa ja muualla, että tarviiko sitä lupaa vai ei. Niin tämä on toteutettu Narinkkatorille Rottafest, missä oli alan henkilöitä. Siellä oli Petokset ja Notkerrotta ja mitäs siinä on Raimoa ja SMC-porukkaa oli muutenkin tuolla Prinssi tuolla puikoissa ja näin, niin oli sirkuksessa niiden keikka ja sitten maalattiin niille. Poliisi tai ohi, ei sanonut mitään, näki vaan, että maalataan ja homma jatkuu. Ja tässä on nyt sitten tuosta ehkä enemmän sitä tulevaisuutta tavallaan, että mihin asiat voi mennä, että tässä oltiin viime Elämä lapselle -konsertissa maalaa Jewel Nation-porukan kanssa Sainmarkin taustalla. Sainmark veti biisi, me maalattiin kelmusin taustalla ja mitä meitä oli 4 tyyppiä, sen biisin aikana tehtiin se kelmu. Ei mikään hirveä burneri, mutta tulihan tehty. Tässä on tämä Jabalation kannanotto. Se mielestäni oli väärin, että se hävisi sen putouksen silloin 2014 ja sen kunniaksi halusin toteuttaa tuolla se maalauksen sitten sinne Suvilahteen. Tässä on tältä vuodelta. Tästä varmaan ehkä puhutaan tuossa Jarin kanssa sitten, mutta vaalien alla pieni tuommoinen kannanotto tähän suuntaan, jossa on niin kuin kaiken maailman natsismiaatteet ja äärioikeistolaisuus elää, ikävä kyllä. Tämä on myös aika tuore. Eli tuohon Ikean katutaide julistemyynti kannanotto Voiman kanssa sponsoroimana toteutettiin tällainen maalaus tuonne yhteen purkukohteisiin nykyisin murusina. Kesä tulee viime kesällä. Tässä on, sen takia otin tämän mukaan, kun Jussi toteutti nyt siellä sen hienon karhuduuni Espoossa. Tämä on viime kesältä. Nykyään noi on ylitetty kaikki noi Espoon duunit, mitä tehtiin tuolla. Siinä on joku mainosmaalaus tai mainoskangas päällä. Tämä on viimeinen kuva
MM-kisat loppu väärään aikaan tänä vuonna. Viime vuonna kävi vähän huonosti. Kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa näihin tunnelmiin. Kiitos. No niin, kuuluuko? Ilmeisesti kuuluu. Terve, eli mä oon Tammisen Jari Voimalehdestä. Mä oon seurannut aika monta vuotta kulttuurin ja aktivismin pinnassa löytyvää ilmiötä nimeltä kulttuurihäirintä. Ja tää katutaidekin putoo siihen kulttuurihäirinnän piiriin aika vahvasti. Mun tarkoituksena olisi vetää keskusteluaiheesta katutaide nyt ja tulevaisuudessa. Mä luulen, että nämä keskustelijat tietää aiheesta enemmän kuin minä, mutta mä yritän olla sotkematta keskustelua liian paljon sitten tällä omalla moderoinnillani. Jotta kaikki tietäisi, mistä on kyse ja ketkä puhuvat, niin olisiko semmoinen snadi ja tosi tiivis esittelykierros paikallaan, että kukin saa omin sanoin kertoa, että kuka on ja mitä tekee. Terve, mä oon Umut Kiukas. Mä 2011 vuodesta eteenpäin olen pyörittänyt tuosta Make Your Mark Garagen galleria tuolla Suvilahdessa. Ja siellä on kuukausittain vaihtuvia taidenäyttelyitä, jossa suurin osa taiteilijoista on jonkunnäköistä, joilla on jonkunnäköistä katutaidetaustaa. Ja sitten olen kuratoinut näyttelyitä muihin paikkoihin ja avittanut. Mä oon Hende Nieminen, maalaan noita duuneja vähän sinne tänne ja aika paljon tuommoista nuorisotyötä lasten nuorten kanssa kouluilla kiertelee ynnä muuta. Opiskelen Metropolias kulttuurituotantoa. Terve, mä oon Sara Kärpänen. Työskentelen Lontoossa, asun ja työskentelen Itä-Lontoossa Street Art London -nimiselle organisaatiolle. Me työskennellään aika läheisesti katutaiteilijoiden ja graffitien kanssa, graffititekijöiden kanssa. Ja sitten myös teen omaa taidetta ja kuratoin näyttelyitä. Mä oon Klaus Kojo Myyrmäestä, Myyrmäki liike on semmoinen toimija, joka on siellä muutama vuoden nyt toiminut ja muun muassa sitten katutaiteen parissa meillä on ollut kovasti tarkoitus harmaa muuttaa värilliseksi ja muukin töherretty pinta meillä Myyrmäessä riittää harmaata betonia, kun se on rakennettu siihen aikaan 60-70-luvulla tämä meidän rakas kotikylämme. No niin, kiitoksia. Ja tässä on nyt niin monipuolinen keskustelijakunta, että mä luulen, että meillä varmaan tämä keskustelu poukkoilee vähän siitä. Tässä niin kuin on ikään kuin monia tosi kiinnostavia kehityssuuntia ja tämmöisiä ulottuvuuksia tässä katutaiteen tulevaisuudessa ja nykyisyydessä. Varmastikaan kaikilla ei ole kaikkiin asioihin erityisen suurta omakohtaista kosketusta, mutta sitten taas toivon, että tässä niin kuin kaikki sitten kommentoidaan toistemme asioita. Tuo meidän aikaisempi keskustelu toi just nimenomaan esiin sen, että Helsingissäkin tunnelmat katutaiteen tiimoilta on vähän muuttunut tässä viime vuosina. Helsingissä on ollut aika synkkää meininkiä ja virkavalta on ollut suhteellisen voimakkaasti katutaidetta vastaan. Muutosta on tapahtunut. Tietenkin tämä Jukan maalama iso muraali tulee olemaan jonkinlainen merkkipaalu varmastikin tämmöisen luvallisten duunien saralla jatkossakin. Ja sitä ehkä sitten muistellaan, että siitä se lähti. Tai siihen se kosahti. Katsotaan nyt, että miten tämä homma etenee. Minua ehkä kiinnostaisi sillä tavalla, niin kun Umutilta kysyy, kun Umut edustaa sitten taas tämmöistä niin tiettyä kapinan institutionalisoitumista. Eli jos katutaide on kuitenkin siinä muodossa, mitä me se ymmärretään, niin se on kuitenkin ollut hyvin pitkälle tämmöinen kapinallinen, tilaa valtaava ilmaisumuoto. Ja nyt sä sitten meet ja huoraat sen sinne galleriaan ja teet siitä kaupallista. Niin miten sä luulet, että miten me nähdään niin kun tulevaisuudessa, että alkaako meillä katutaidekenttä entistä enemmän erkaantumaan tai hajaantumaan, ehkä monipuolistumaan sillä, että meillä on varmasti jatkossakin luvattomien duunien maalaajat, mutta sitten tuleeko meillä jotain ihan uutta tilalle sitten, tai siihen rinnalle sitten taas tämmöisen niin kun luvallisen duunin kautta, että taidemaailma suhtautuu katutaiteeseen? No mielenkiintoinen kysymys. Sehän nyt on varmaan, niin kuin, graffiti on ollut luvatonta niin kuin alun perin. Ehkä sitä ei nyt ehkä silloin
60-luvulla, 70-luvulla niin kuin New Yorkissa ja Philadelphiassa ehkä koettu kauheana rikoksena, eikä niin kuin Suomessakaan aluksi. Mutta sitten niin kuin homma demo. Ja nyt ollaan taas menty parempaan suuntaan. Mutta sitten jos ottaisiin niin kuin äärimmäisen esimerkiksi tällaiset veljekset kuin Os Gêmeos tuota Brasiliasta, niin hehän niin kuin on varmasti niin kuin aika kaupallisia, että tekee tosi isoja muraaleita ja on maailman yhtiä tunnetuimpia katutaiteilijoita, niin hekään ei ole kuitenkaan niin kuin lopettanut sitä heidän niin kuin sitä puolta. Et kun sä kysyit, että eriarvoistuuko tai rupeeksi tuleeko kaksi eri suuntaa, niin se nyt ehkä johtuu tai riippuu sit siitä, että miten niin kuin kaupunki päättää niin kuin toimia. Et esimerkiksi Hendehän tekee tosi paljon, tuossakin oli noita teoksia, ja niistä oli osa laittomia, niin kuin se itse siellä sanoi. Ja kukaan ei ole sinänsä reagoinut niihin. Että niin kuin, joo. Hankala kysymys, ja mä uskoisin, että jos kaupunki päättää, että, niin kuin, että jotkut teokset pysyy, niin kuin, saa jäädä, ja ei niistä tuomita mitään isoja juttuja, niin luultavasti ne taiteilijat haluaa myös tehdä julkiseen tilaan, ja tekee sitä varmaan luvatta myös. Vaikka ne pääsis. Ja sitten kun sä sanoit, että mä vein tämän ja rupesin huoraamaan, niin se on kyllä ehkä niin ollut niin, että viimeiset ehkä enemmänkin, niin Kuvataideakatemiassa on ollut joka ikisellä vuosikurssilla ihmisiä, joilla on ollut graffititausta. Ja sitä kauttahan niin kuin, mä vaan käytän niitä hyväkseen. ehkä tässä onkin kyse siitä, että graffiti keski-ikäistyy, että nyt alkaa olla meitä tai teitä keski-ikäisiä ukkeleita, joilla on historia siellä niin kuin nuoruudesta ja alkaen jo niin kuin graffitin parissa, ja sitten te toteutatte sitä omaa graffitistuvaa kiinnostusta sitten ehkä niistä lähtökohdista, mitä teidän elämänne tällä hetkellä on. Niin, no silloin kun mä tätä aloitin, niin mä pelkäsin sitä. Että kun mä lähden tähän näin, että muuttuuko mun asenne tähän, ja mä vedän jonkun verran niin kuin itsekin workshoppeja, mitkä nyt ei ole ehkä niin kuin se mun niin kuin pääala, että mä enemmän myyn taidetta ja myyn taidetarvikkeita, mutta niin silloin mä päätin, että mä en niin kuin maalaa oikeastaan mitään tilaustöitä ja muita, koska mä en halua ihan tästä niin kuin mun rakkautta siihen juttuun, pelkästään niin kuin ammatti mulle. Niin. Mites taas sitten, mä mietin, että jos tässä niinku edelleen pysytään tässä ajatuksessa, että vaikka meillä graffiti on historialtaan on tämmöinen tilaa haastava, niin mä voisin ehkä kysyä sillä, että mikä Henden kokemus on taas sitten, kun sä oot tehnyt hyvin paljon luvallisia duuneja tässä viime vuosina, ja sitten sä oot myös hyvinkin paljon tehnyt tämmöistä nuorisotyötä. Niin kuin edellisessä keskustelussa sitä vähän sivuttiin, ja aiheeseen on törmännyt muuallakin, että tavallaan niin kuin nuorisotyön puitteissa tapahtuvia asioita katsotaan usein aika tarkasti se, että tavallaan, että mille me altistamme lapsemme. Itsekin kahden lapsen isänä olen tietenkin aina tässä kidit duunaa ja muuta. Niin miten tuommoinen ikään kuin tämmöisellä vaarallisuudella, kiellettyydellä flirttaileva taidemuoto, niin miten se taipuu tämmöiseen nuorisotyön välineeksi? No mä oon pohtinut tätä hommaa kyllä aika paljon, että tämä nyt on omalla tavallaan niin kuin, sanotaan näin, että ei ole ihan selkeä suunta itsellenikään, että tavallaan, mä en niin kuin mitenkään miettinyt, että edetään pisteestä A pisteeseen B, vaan niin kuin tavallaan aika pitkälti fiiliksen mukaan, mutta ylipäänsä siis toi katutaide ja graffiti niin mun mielestä niin kuin toimii todella hyvin niin kuin ikään katsomatta tavallaan niin kuin työvälineenä siten, että pystyy osallistamaan ihmisiä yhtä lailla jotain vanhuksia tai vanhempia ihmisiä, seniorikansalaisia tai niin kuin näin. Ja ihan yhtä lailla, jos sanotaan vaikka päiväkodeissa, nuorisotaloilla, kouluissa ynnä muualla, missä on tullut käytyä, niin siellä on
kaikki ei välttämättä lämpeä siitä nokkahuilun soitosta tai postimerkkien keräilystä tai jääkiekosta. Et niin kuin joillekin taas se, on se yksi juttu on se piirtäminen ja se, että pääsee sitten tekemään tuommoista isoa pintaa. Tai sitten taulupohjia tai skeittiladan pohjaa tai muuta. Niin se niin kuin monessa tapauksessa niin, se avaa joillekin sellaisia väyliä, mitä sitten ei välttämättä tulisi muuten ehkä kokeiltua. Että löytää semmoista niinku omaa tulkintaa. Että just jossain koululuokissakin, kun on käynyt, niin siellä on kaikki sen tekee niinku sen homman, mitä mä niinku pyydän ja ohjaan ja näin. Mutta silti siellä on aina muutama tyyppi, jonka silmät silleen palaa ja näkee, että okei, että nyt toi niinku osu naulan kantaa. Ja se sitten on niinku myöhemmin ollut tosi mukava nähdä, että tyyppejä tulee vastaan tuolla jossain tapahtumissa ja jossain seinillä. Ja ne on tullut niin kuin itse tekemään sitä omasta halustaan ja tämmöisen väylän. Mites sulla on kuitenkin useamman vuoden kokemus tästä touhusta, niin oot sä nähnyt mitään tämmöistä kehityssuuntaa? Jos vaikka katsotaan mediaa tällä hetkellä, valtavirta mediaa, niin meillä Yleisradio uutisoi, jos ei päivittäin, niin vähintään viikoittain jotain katutaiteeseen liittyvää. Ja nyt on jotenkin tämmöinen kauhean buumi käynnissä sitten kuitenkin hirveän monella tavalla opetuspuolella. Ja onko puhelin pirissyt aktiivisemmin ja vauhdikkaammin viime vuosina? No kyllähän se näin on. Ihan niin kuin suoraan. Eli kysyntää on. Ja oikeastaan jopa enemmän kuin monet kerkeä tekee, että omalla kohdalla, niin jos mä pääsen johonkin, siis kyselyitä tulee paljon, mutta kun ei kaikki pysty tietenkään niin meneekään, eikä ihan kaikki halua ottaakaan vastaan, mutta niin aika paljon sitten, jos en itse pääse, niin sitten, ja niin monet tekee näin, että jos vaikka Väänäsen Joonilta kysytään, ja jos niin sitten se linkkaa jollekin toiselle, tai Vänskä Hannu Myyrmäestä tai muuta, niin kun jengiltä kysytään, niin sitten ne laittaa toisilleen viestiä, että pääsit sä, että tämmöinen juttu. Ja niinku, semmoinen niinku, tavallaan niinku asevelihomma, että yritetään kuitenkin saada se tilaaja tai kysyjä tyytyväiseksi, että tarjotaan, että joku pääsisi sitten. Ja siinä mielessä joo. Onko sulla mitään niinku näkemystä siitä, että mikä meillä voisi olla ehkä 5 vuoden päästä tilanne tai 10 vuoden päästä tilanne, että kehityskulku sitä suuntaa, että ollaan menossa tai suosittuus ja kiinnostus kasvaa, mutta se, että onko tavallaan jotain tämmöisiä suuria linjoja muuttumassa, tai onko tämä tulossa osaksi peruskoulun opetusta? No tämä on vähän miekka tämä juttu, että siis toisaalta on hyvä juttu, että asia kiinnostaa, mutta näitäkin on näkökulmia moni, mutta omasta mielestä niin kuin mä toivoisin, että siitä ei kuitenkaan tule ihan semmoinen niin kuin liian mainstream-homma tavallaan, että niin kun, nyt täytyy siteraa kahta esimerkiksi niin kun, oliko Eksi, joka sanoi, että tämä ei ole kuitenkaan mikään frisbee-heitto tuossa Helsingin graffitissa, muistatko? No siellä oli kuitenkin, että graffiti ei ole kuitenkaan mikään frisbee-heitto, eli silleen mun mielestä niin kun hyvä ihan joka tyyppi tahansa niin kuin lähestä tuonne tekee, että siinä on semmoinen tietty särmä kuitenkin. Ja, mutta sitten taas toisaalta, niin kuin Asa sanoo yhdessä biisissä, en muista nimeä, sori, mutta Helsinki Graffiti kirjaksi, niin se on sitten taas mun mielestä niin kuin just näin, että kyllä se olisi niin kuin hyvä saada ja kertoa tavallaan niitä asioita. No nyt tuosta koululaisesta mä pääsen tosi näppärästi aasinsillalla Sara. Sä vedät Lontoossa tämmöisiä kaupunkikävelyitä, mitkä on sitten teemotettu katutaiteen ja graffitin kautta. Ja mainitsit tuossa, että sulla itse asiassa on aika paljonkin koululaisryhmiä, mitä siellä tulee asiakkaiksi. Niin haluatko kertoa, mistä koululaisryhmät on kiinnostuneita ja mikä on tavallaan opettajien ja koulujen näkemykset tämmöisistä kävelyistä ja minkälaisia kokemuksia sulla muu? Joo, niin mä näen nämä tämmöiset kävelyt tosi usein siis niin kuin kuvataidekasvatuksellisesta näkökulmasta. Mulla on noin 3 katutaideopastusta kouluryhmillä per viikko, sekä sitten tämmöisiä 4 tunnin kävelyitä ihan kenelle tahansa turisteille. Tai se on aika iso bisnes myös Lontoossa.
Ja ehkä mikä kouluryhmiä kiinnostaa, vähän iästä riippuen, että pienemmille lapsille saattaa olla semmoista aarteen etsintää, riippuen myös niin kuin katutaiteen koosta. Pienet tarrat esimerkiksi, tai Lontoossa aika iso nimi, tämmöinen kuin Ben Wilson, joka tekee siis purukumitaidetta, eli jo olemassa olevaa tämmöisessä niin kuin siis, asfaltilla olevaa niin kuin purukumista, hän sitten niin kuin maalaa tämmöisen miniatyyrimaalauksen, mikä taas tietysti ei niin kuin kenenkään omaisuutta rikottaa koske, joten häntä ei ole myöskään koskaan siitä tuomittu. Mutta esimerkiksi tämmöiset esimerkit on aika niin kuin kouluryhmille semmoisia kiinnostavia ja taas tuo niin kuin katutaidetta tai graffitia vähän ehkä eri valosta. Mutta kyllä mä kerron myös niin kuin graffitin historiasta nykypäivään suhteessa nykytaiteeseen, missä se nähdään myös niin kuin museomaailmassa. Sisältö on täysin meistä riippuvaista. Et ei sitä koskaan ole kyllä ainakaan kukaan niin kuin opettaja määrännyt, mutta selvästi lapsilla on jo tai nuorilla tietoa, että he tosi usein tietää esimerkiksi tämän Ben Wilsonin nimen. Eli selvästi kuvataidekasvatukseen ainakin niin kuin ulkomailla, meillä on myös tosi paljon Ranskasta ryhmiä, niin on otettu katutaide osaksi ja graffitikulttuuri osaksi heidän niin kuin kuvataidekasvatuksensa. Miten se teidän toiminta käytännössä pyörii se, että itsekin olen osallistunut vastaaville kaupunkikävelyille ja maksanut sitten oppaalle jotain fyrkkaa siitä. Mutta miten te olette organisoineet tavallaan niin kuin se, tässä nyt yritän epätoivoisesti keksiä, että miten me saataisiin siirrettyä tämä Helsinkiin tämä toiminta, niin se, että Skulaa ja keiden kaikkien tahojen kanssa te olette yhdessä? Street Art Londonin toiminta lähti liikkeelle katutaidefestivaalista. Eli jos Helsinkiä haluttaisiin, mikä mullakin on ollut vähän niin kuin salainen unelma, niin pykätä liikkeelle, niin siis massiivinen katutaidefestivaali, jonka kautta sitten tietysti opastuksia tai kävelyitä voi alkaa tekemään. Et siinä on sitten jo niin kuin valmiita seiniä, joista puhua, tai erikokoisia teoksia. Sitten meillä on galleria myös Itä-Lontoossa, eli kävelyyn kuuluu yksi osa myös, että mä tuon sitten niin kuin ryhmän galleriaan näkemään tavallaan, että mitä katutaiteilijoiden tekemään. Ja, mutta tämä galleria on aika tämmöinen niin kuin installaatiomainen, että siellä se muuttuu aika niin kuin näyttelystä riippuen. No, sitten me myös kuratoidaan seiniä, eli Street Art London omistaa muun. Lontoossahan koko skene on niin paljon jo kaupallistunut, ja se on todella mainstream, ja niin kuin Paavo sanoi viime suudessa, niin siitähän on tullut tavattavasti tietyllä tavalla, mikä jo syö ehkä sitä kiinnostavuutta jo sitten taas nähden, että niin kuin, siinä on taas kaksi puolta, että toisaalta taas se on niin kuin promootiota, sekä taiteilijat saattaa promotoida omia näyttelyitä, tai sitten taiteilijat on ostettu tekemään Kopparbergin iso esimerkiksi. Mutta siis tehdään yhteistyötä paikallisten, lähinnä todella tiivissä yhteistyötä siis taiteilijoiden kanssa, kansainvälisten taiteilijoiden kanssa, ei ainoastaan lontoolaisten. Ehkä se on niinku tiivein linkki. Teillä on varmasti joku rahoitus siihen, että jos te kansainvälisiä taiteilijoita tuotte paikalle. No, gallerian kaupat rahaa sekä myös opastuksesta maksetaan. Niin, et meillä ei ole niinku tämmöinen niinku donation based, vaan se maksetaan niinku, mekin kun me tehdään muraaleja, niin me työskennellään tuntipalkalla. Ja näin, että siellä pyörii itse asiassa aika isot rahat. Mitä ihmettä, eikö katutaide olekaan hippien puuhastelua? Teette sitä teitä. Joo, kyllä. Sitten taas Lontoossa justiinsa niinku se niin kuin muutamista, että kannujen, että joko maksetaan vaikka esimerkiksi kannut, tai sitten saataan maksaa tuhansia puntia siitä, että taiteilija maalaa sen seinän. Mutta Helsingissä tämmöinen katutaidekävely ei ole kauhean helppo järjestää. Mulla on henkilökohtaisesti kokemus siitä, mutta multa pyydettiin viime vuonna tämmöistä katutaideteemaista kaupunkikävelyä, ja mä joudun raapimaan päätäni, niin että mä mietin, että miten mä saan jotenkin järkevän ja kiinnostavan kokonaisuuden, koska meillä on teoksia on vähän siellä ja täällä, mutta sitten se niiden ikään kuin yhteenlinkittäminen ei onnistu ihan samalla tavalla kuin vaikka Itä-Lontoossa, jossa sitten on tämmöinen niin kuin kokonaisia alueita, jossa katutaidetta on sitten niin kuin joka nurkassa, ja jossa sitten tavallaan kävelyjärjestäminen on hyvin helppoa, koska teosten välillä ei ole kovinkaan pitkiä etäisyyksiä. Meillä nyt on täällä pääkaupunkiseudulla ihan kiinnostava projekti käynnissä tuolla Myyrmäessä.
jossa sanoisinko näin, että siellä muutamat kaupunginosayhdistyksen aktiivit käyttävät kokonaista kaupunginosaa kankaanaan ja ovat tilanneet ja organisoineet ja puuhanneet sinne eri taiteilijoiden kanssa aika isojakin teoksia. Ja Lasu voisi nimenomaan kertoa tästä puolesta ja ehkä siitä, että teillähän on myös alkanut nyt tämmöiset ensimmäiset katutaidekävelyt siellä, opastetut sellaiset. Joo, me ollaan siis Myyrmäessä, jos nyt lyhyesti historiasta, niin nämä, meillä oli hienot työt siellä, maalattiin vuonna 1995 ja sitten kaupunki, ne tietenkin kulupäistä, erosia ja sää, mitä niitä kulutti, mutta siihen piti tulla valo- ja taidepaneeli. Ja sitten tuntia kaupungin vähän byrokratiaa, miten kaupunki toimii sitten aika lailla siiloittain sitten nämä eri tahot, niin ne nyt jäi vähän puolitiehen ja ne töhdettiin ikävä kyllä. Ja me haluttiin sitten maalata ne uudestaan muutaman vuoden murheilun jälkeen puristeltiin tuoppiin, kunnes sitten joku oikeasti potkasi perseeseen, että jos nyt tehtäisikin asialle jotain, eikä vaan puristeltaisiin tuoppiin. Ja nyt me ollaan sitten 2 vuotta on nyt Myyrmäessä ollut ja Kulmilla Martinlaaksossa, niin ollaan maalattu ennen kaikkea nyt sitten se tosiaan se arkkitehtuuri on meillä semmoista 60-70-lukulaista ja silloin auto meni niin kuin päästiin autosta turvaan kun kautta, niin ei tarvinnut mennä niiden alle. Ja nyt just parhaillaan siellä, nyt maalataan 10 tunnelia ja tänään siellä on Vantaan ystävyyskaupungeista, Tšekistä, Unkarista ja Puolasta on maalareita nuoria sitten meidän paikallisen Vaskivuoren lukion kanssa tekemässä yhtä tunnelia taas kauniimmaksi. Nyt sitten meillä vielä sattumoisin sitten Myyrmäessä, niin on Vantaan kaupungin taidemuseo, joka on omissa kokoelmissaan keskittynyt nykytaiteeseen ja ovat sitten olleet tässä näissä meidän maalausprojekteissa erittäin hyvä ja aktiivinen kumppani. Ja ovat nyt järjestäneet sitten katutaidekävelyitä Vantaan kaupungin taidemuseon internetsivulta tai Facebookista, mistä internetistä halukaan löytää, niin sieltä löytyi tietoa. Tänään taisi 3:lta olla yksi, kun me vietetään nyt myös tänään Vantaa-päivää 15. toukokuuta on semmoinen, niin Myyrmäessä on myös vähän säpinää, paitsi että maalataan, niin vähän muutakin happeningia luvassa, niin meininki Myyrmäessä ja täytyy olla kyllä erittäin tyytyväinen. Että se on ehkä vähän liioiteltua sanoa, että siellä nyt muutamat käyttää koko kylää kanvaasinaan, mutta pyritään nyt siis kumminkin. Se nyt on mun mielestä aika yksinkertaista, tätä mä nyt olen tässä 2,5 vuotta miettinyt, niin mä en oikein keksi mitään muuta käyttöä sille harmaalle betonipinnalle. Etenkin jos se vaihtoehto, että siinä lukee vaikka sitten kakkahuora sen sijaan, että siinä olisi sitten jotain vähän haasteellisempaa, ehkä jotain vähän värikkäämpää, niin kuin, että miksi ei. Ja meillä on ainakin Vantaalla sitten näistä luvissa keskustelussa puhe, niin mitä nyt sanoisin. Se, kun kaupungin insinööri, joka on siis hierarkiassa aika korkea herra kuntatekniikan puolella, niin hän eka tietenkin ihmetteli, että paljon se maksaa, ja mä sitten sanoin, että noin 5 000 me saataisiin, niin hän sanoi, että no hän nyt 10 000 ajatteli, että totta kai, ja sitten saatiin sillä 3 tunnelia maalattua kesällä 2013, ja sitten hän kävi ne itse syksyllä katsoa, ja oli erittäin tyytyväinen, koska ne oli luonnollisesti, mistä me ollaan tietenkin tyytyväisiä ja ylpeitä, ja toivottavasti saavat ollakin, mutta olivat siis saaneet olla rauhassa kaikin puolin. Ja tämä nyt on sen jälkeen ollut meillä referenssinä, ja kaupunki saa edullista parempaa kaupunkitilaa, ja paikalliset saavat osallistua, ja se on siis kertaista, en mä nyt tiedä, erittäin hienoa, mä oon ihan tosi tyytyväinen nyt, saanut muutettua omia kulmiani vähän kauniimmaksi. Ja toi onkin ihan kiinnostava nimenomaan toi, että kuinka hyvin teillä on mennyt tämä yhteistyö tämän kaupungin virkakoneiston kanssa. Ja mä mietin sitä, että sä sanoit, että sun mielestä on kiva, kun saa vähän mukavamman näköisen asuinympäristön, mutta miten sä näkisit, että tämmöistä suurempaa strategista etua tai mikä on tavallaan niin kuin se tai niin kuin toivetila, missä sä näkisit Myyrmään 10 vuoden päästä, ja onko Myyrmäkin nyt joku sitten semmoinen taas tämmöinen pesäke, josta lähtee näitä plop leviämään tämmöisiä ideoita muualle myös mallina ja esimerkkinä muille? No toivottavasti ainakin tämmöisen niin kuin omatoimisuudessa, että Myyrmäkin nyt sitten ehkä sijoittuu, tai kun sijoittuu pääkaupunkiseudulla, mihin sijoittuu, niin me ollaan aika kaukana Vantaan päätöksentekijöistä, jotka sijaitsee pääsääntöisesti Tikkurilassa sekä luottamushenkilöt että virkamiehet. Ja siellä on nyt todettu nyt ainakin näiden projektien yhteydessä, että tavallaan suunnitelma ja ehdotus, yhteistyötahot ja kaikki muut meillä on esittää heitä asioista päättää myöskin luvista, niin sen parempi ja sen myönteisemmin se on otettu yleensä vastaan. Et meillä on ollut todella hyvä yhteistyö sekä Vantaan kaupungin kuntatekniikan, kulttuuripalvelun, taidemuseon ja sitten myöskin näiden paikallisten koulujen kanssa, jossa sitten kuvaamataidon opettajien ja rehtorien kanssa on tehty erittäin hyvää yhteistyötä.
Hienoa. Jos mä nyt tässä tekisin tämmöisen taas, niin kuin aloitetaan kierrosta vähän jotenkin tällä, niin kuin, tai ensimmäisen kierroksen jälkeen hajanaisempaa keskustelua. Katsotaan, että tulevaisuudessa, niin onko liikaa sanoa, että nyt jonkinlainen merkkipaalu tässä juuri saavutettiin, kun UMUT onnistui trokaamaan tässä jo mainitun EXin teoksen tuonne kansallisarkistoon, eli tai kansallisgalleria, eli siis käytännössä Kiasman kokoelmiin, niin näetkö tämän jotenkin kiinnostavana tämmöisenä merkkipaaluna, että alkaako graffiti vähitellen olemaan, vaikka tämä teos nyt ei ehkä edustanut graffitia puhtaimmillaan, mutta alkaako se olla jo siinä määrin hovikelpoista, että se päätyy tuonne korkeimpaan mahdolliseen taiteen mekkaan Suomessa? No, niin kuin sä sanoit, niin EXin teokset ei ehkä nyt sinänsä ole graffitia, tai ei millään tavalla graffitia ne niin kuin taideteokset, mitä hän niin kuin myy. Että sitten muut on mä en näkisi merkkipaaluna, tää on vaan tässä vaiheessa, ja onhan niin kuin ollut, Kiesmassahan on ollut X-Vandals-näyttely, missä oli Tatu Tuominen ja ketäs kaikki siellä oli, kolme taiteilijaa. Ja Urp toki tietenkin. Niin, ne Urp on pitkään. Ja Porissa on ollut Mess Read Out the New Generation jo pari vuotta sitten. Ja viime vuonna oli Vantaan taidemuseossa, Vantaan Myyrmäessä oli kanssa. Vantaa, anteeksi, mä UMUT otin sulta sana siitä, mutta siis tämän saman taidemuseon kanssa, niin ne keksi sitten, siinä oli museoamanuenssi, oli hänellä aika uusi siinä paikalla, ja hän sitten mietti, että okei, tehdään nyt jotain, että täällä on nyt aika hyvä meininki tässä niin kuin ulkopuolella, mutta että saataisiin tänne museon sisään, niin sitten heidän kokoelmateoksistaan ja sitten niiden yhteyteen, niin sitten oli aina yksi kokoelmateos, ja sitten katutaiteilijat, sitten miksi ikinä kutsut, oli hienosti esillä siellä, niin tekivät sitten oman työnsä siihen lisäksi. Mun mielestä se oli aika mielenkiintoinen se koko konsepti sikäli, ja me ehkä vähän nyt mainitun Hannu Väskänkin kanssa vähän pohdittiin, että kun ei ole pelkkää graffitia, että se olisi ollut niin mahtavaa, että jos se olisi ollut pelkkää se koko museo täynnä, mutta tämä amanuenssi Maria Cheda Knight piti oikein hyvin päänsä meitä vastaan, ja sitten tuli vielä parempi näin. Mun mielestä siinä oli hyvä visio ja oikein mahtava meininki. Joo, mun mielestä siinä Vantaan näyttelyssä oli tavallaan kiinnostavaa nimenomaan se, että se graffiti yhdistettiin siihen kokoelmateoksiin, koska usein graffiti nähdään silloinkin, kun se hyväksytään jollain tavalla kuvata. Se on kuitenkin sellainen outolintu ja ulkopuolinen, mutta se, että tässä tapauksessahan Vantaan taidemuseo nimenomaan lähes väkisten repi sen graffitin siihen peistosten ja maalaustaiteen ja grafiikan ja muiden tämmöisten perinteisempien kuvataiteen muotojen ja taidemuseotaiteen kanssa, ja tavallaan niin kuin tehtiin tämmöinen niin kuin linjaratkaisu, että tämä nyt on taidetta siinä missä muukin, että siellä olisi voinut periaatteessa olla myös öljyväriteoksia siinä ja eri tekniikoin toteutettuja teoksia. Niin, no se on niin kuin Vantaa ja niin kuin Pori ja nyt tämä Kiesman hankinta, no Kiesman hankki sen rahalla, tai Kansallisgalleria hankki sen rahalla, ja vähän eri kuin esittää sitä, mutta nämä on vahvoja kannanottoja ja graffitin puolesta, ja niin sen pitäisi ollakin, koska mä väittäisin, että joka ikinen taidemuoto on joutunut taistelemaan niin kuin alkuaikoinaan niiden hyväksymisen puolesta, ja pop-taide ei vieläkään niin kuin kaikissa piireissä saavuta sitä arvostusta, mutta silti Liechtenstein on ollut jossain vaiheessa sen teoksia on myyty maailman kalleimmilla summilla, ja niin graffiti mun mielestä menee sitä samaa polkua, ja pian se vallottaa maailman myös kaikkialla muualla. Niin, ja jotenkin, jos saan vielä lisätä tuohon noin, niin mä luin hiljattain kun artikkeli, missä oli listattu niin kuin vaikutusvaltaisimmat numeroiden perusteella taiteilijat, niin siinä oli top 5:ssä 3 katutaiteilijaa. Että tavallaan maailman mittaluokassa niin kuin ne on jo siellä, ainakin niin kuin hintalappujen perusteella, mikä taas toisaalta on sitten ehkä uusi niin kuin kuratoinnin kannalta kiinnostava kysymys, että miten sitten villiä, urbaania esitetään tämmöisessä white cube
sitä edes ja minkälaiset niin kuin taas yleisöllä vastaanottamismekanismit siinä on? Onko se samanlaiset kuin sitten taas näillä? Tai ylipäätään esimerkiksi niillä katukävelyillä, niin onko se sama aspekti sitten se yllättävyyden niin kuin elementti siinä enää mukana, kun joku osoittaa sulle, että tuolla se nyt on? Tietenkin kaiken taiteen on se, että yleisöllä pitää olla jonkinlainen tavallaan niin kuin kosketuspinta siihen teokseen ennen kuin sitä pääsee tulkitsemaan, jolloin taas esimerkiksi nämä kaupunkikävelyt ei ole mitenkään niin kuin haitaksi, koska senhän voi nähdä sen lisäksi, että siinä tarjoaa ihmisille jotain viihdettä ja tapa nähdä kaupunkia, ehkä vierasta kaupunkia. Mutta sitten siinä tulee nimenomaan myös se, että siinähän nimenomaan annetaan niitä ja voi sitten itsekin jatkossa niitä katutaideteoksia katsella sitten ihan omin päin ja ehkä alkaa vähitellen tunnistaa sieltä jotain tekijöitä ja tulkita jotain elementtejä sieltä. Niin ja siinä mun mielestä vielä, anteeksi, saa vielä yhden asian lisätä, jotenkin antaa just nimenomaan, niin kuin sä sanoit, siis työkaluja, että siinä missä normaalisti tavallaan niin kuin katujen visuaalinen kulttuuri on niin vahvasti niin kuin, mainoksia ja niin kuin täysin dominoitu niin kuin niistä käsin, niin sitä antaa erilaisia työkaluja just niin kuin lukea vasta kulttuuria. Mutta Hendel oli jotain kommenttia. No tavallaan menee ehkä vähän tavallaan niin kuin ohitan sun kysymyksen, mutta siis kun puhutaan just näistä gallerioista ja museoista ja näin, niin omalla kohdallani on aika paljon ajaa niin kuin saada mahdolliseksi sitä, että käytettäisiin noita purkutaloja gallerioina, väliaikaisgallerioina ennen kuin ne puretaan, koska ne joka tapauksessa maalataan, niitä on maalattu aina, mutta omalta kohdalta, kun olen hakenut lupia hyvin monelta taholta, milloin mistäkin, hakenut apurahoja, että saisi nyt viimeksi koulutujana yritin tässä keväällä Maunulle nostariin saada. Otettiin, meillä oli viritys erään kanssa toimijan kanssa, en nyt rupea niitä sen enempää avaamaan, mutta kuitenkin oli tehtiin yhteinen hakemus ja annottiin apurahaa, no apurahaa ei tullut, eikä saatu sitten tilan haltia, eli Maunulan ostarin, oliko se hallituksen puheenjohtaja vai kuka, otin yhteyttä ja esittäydyin kulttuurituotannon opiskelijaksi ja kerroin, että olisi tämmöinen opetusprojekti menossa ja että olisiko mahdollisuutta käyttää tilaa, joka odottaa, joka ei ole edistynyt, niin kuin odottaa vaan tyhjänä, ties kuinka monetta kuukautta, niin se jälleen kerran tuli, että ei, eikä niin kuin, että tästä ei niin kuin neuvotella. Ja sitten sen jälkeen yritin uudestaan vielä, kun Tikkurilassa oli ABC-huoltoasema, joka kanssa on tällä hetkellä, että käsittääkseni on murusina. Sama juttu, yritin lähestyä heitä, että jos pystyisi toteuttaa siellä tämmöisen niin kuin yhteisöllisen pop-up-gallerian, että kutsuisi sinne maalareita ja tekisi tilapäistaidetta tilaan, jota kukaan ei käytä, ja se maalattaisi ja olisi pari päivää auki ja kaikki näkisi sen ja sitten murusiksi. Niin ei saatu lupaa. No, tapauksessa tein sitten oman kouluduunini vähän eri tavalla ja sain ne opintopisteet sitten eri tavalla, mutta nyt tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa. Siellä on purku käynnissä ja lehdistä ollaan saatu lukea, että siellä on ollut ilkivaltaa ja vaikka mitä. Jos kiinnostaa, niin suosittelen käymään päiväkävelyllä kattelee. Sinne pääsee kuitenkin aidanraosta sinne paikan päälle. Oma älkää loukatko itteeni, jos meet. Virkamiesten tämmöinen niin kuin oman selkänahan turvaaminen ja oman selustan turvaaminen, eikä pelkästään virkamiesten, mutta kiinteistöjen omistajien. Kiinteistö katsottu vaaralliseksi tavalla, se on päätetty, että se puretaan. Niin jos annetaan lupa, että menkää vaan sinne ja maalatkaa ja siellä sitten joku astuu naulaan tai leikkaa itsensä johonkin rikottuun lasiin, niin sitten se on tietenkin pelko, että sieltä nyt alkaisi tulemaan jotain huutoa perään. Mutta tässähän tavallaan niin kuin voisi olla se, että pystytäänkö me luomaan sellainen kulttuuri, jossa tämmöistä asiaa voisi tapahtua ikään kuin, jos ei nyt luvalla, niin ei välttämättä niin kielletystikään, jolloin tavallaan ymmärretään ja pelisäännöt, että okei, että käykää vaan maalamassa siellä, mutta sitten jos jotain sattuu, niin älkää nyt tullut meille urputtamaan siitä. Niin siis tämähän on vaan järjestely ja organisoitu kysymys, että kun otetaan niin
mietitään ne asiat etukäteen ja hoidetaan, ja niin kuin, se on vaan tavallaan niin kuin toteuttamista. Tällä hetkellä, jos se on oikein ymmärtänyt, niin Vantaalla on niin kuin, siitä täytyy oikeasti nostaa niille hattua, koska siellä huomattavasti vähän, en tiedä mistä johtuu, mutta kuitenkin pelisilmä on tähän asti toiminut helpommin siellä, niin elokuussa on Mikkolassa tapahtumassa, en muista mikä sen projektin nimi on, mutta siellä on joku tämmöinen purkutalo, joka tulee käyttöön, ja se on ihan niin kuin, tiedätkö siitä enemmän? Mä oon jotain siitä lukenut, mutta se on taas sitten meikäläisen Vantaalta, kun mä asun Lounais-Vantaalla Myyrmäessä, niin se on Koillis-Vantaalta, että pääradan vartta mä vaan liikun kehäradalla nykyään. Totahan me tietenkin ihan vimmatusti. Ihan hetki ennen kuin mä päästän sut tähän, niin mä sanon vaan sen esimerkin, että miten tämä voi tavallaan niin tämmöinen purkutalo voi muuttua hirveän kiinnostavaksi asiaksi ja jopa niin kuin globaaliksi ilmiöksi. On Pariisissa oli viime vuonna yksi tämmöinen purkutuomio on saanut kerrostalo, joka sitten yhteistuumin sitten se luovutettiin tämmöiseen näyttelykäyttöön ja kutsuttiin taiteilijoille. Ja siellä oli todella nimekästä porukkaa, ketkä kävi maalaamassa, ja siellä periaatteessa joka taiteilijalle muistaakseni annettiin yksi asunto, että sitten ne sai siellä asunnossa tehdä ihan mitä tahansa he halusivat, ja se oli kuvien perusteella aika huikea se talo, ja sitten siinä loppuviimeksi siellä oli siis mitä näin kuvi siitä ja mitä luin aiheesta, niin siellä ilmestyi aika tiiviisti sen joku viikon verran, mitä se oli auki, niin siinä oli korttelin ympäri, oli jono sinne, ja sitten siellä oli niinku se rakennuksessa vierailuaika oli rajattu, oliko se nyt sitten tunnin verran per tyyppi, että sillä lailla, että sitten kiertää korttelin ympäri, sait olla tunnin siellä talossa katselemassa sitä, ja tämmöisestä sitten kirjoitettiin ympäri maailman aika paljonkin siitä, ja kuvat levisi ja muuta, että se, että jos me mietitään taas niin kuin tämmöistä, mikä on purkutalon arvo kaupungille, niin se, että sehän on enää pelkkä kuluerä, että se on sitten, että siitä pitää maksaa siitä, että se saadaan hittoihin se talo. Mutta se, että jos ei ennen sitä purkua pystytään esimerkiksi tuotteistamaan tämmöiseen taidealustaksi, niin siinä voi tietenkin olla ihan kiinnostavia tällä, jos mietitään tämmöistä niin kuin PR-arvoa ja muuta, mitkä ei tietenkään ne on hirveitä asioita, joita ei pitäisi koskaan sotkea taiteeseen eikä muuta. Mutta ennen kuin siellä on seuraava vuoro. Joo, Porihan on taas ollut tässä siis edelläkävijä viime vuonna Space Invaders 2 näyttelyni niin järjestettiin kanssa purku tuomion saaneen vanhan taidekoulun tilaan. Se oli tämmöinen nelipäiväinen tapahtuma, jossa sai periaatteessa seiniin tehdä sekä ulos että sisällä mitä tahansa. Olin siinä mukana. Ja tällä hetkellä Space Invaders 3 on siis Otaniemessä just tänä viikonloppuna. Ehkä mä parista jutusta, mistä on ollut puhe, mutta mä luulen noin virkamiesten, kun Hendekin heidän kanssa on painenut, niin mä en tiedä sitten, ehkä ylipäätään Suomessa nyt, kun muutenkin on ollut puhe tästä normitalkoista, niin pitäisikö se jotenkin miettiä se koko ajatusmaailma uudestaan, että virkamiehen tulisi mahdollistaa asukkaille niin kuin se tekeminen, mitä varten virkamies on olemassa, hän on asukkaita varten, eikä päinvastoin, että se jossain kohti aina muusta tuntuu, että tämä on vielä vähän tiukassa, istuu tämmöinen jonkunnäköinen mentaliteetti, ja ehkä just sitten se semmoinen niin vastuunpako, että jos siellä sitten on se naula, niin sitten on kauhea juttu tiedossa, mitä nyt tuskin Suomessa kumminkaan, että mikä Amerikka vielä sentään ole niin tässä suhteessa, että minä astunut johonkin. Tampereellahan se joku bussikuski sai, mutta se oli toinen keissi, kun se oli pitkään, mutta mä luulen, että ne suojelee niin kuin virkamiehet tässä, ja sitten se on niin kuin helpompi, kun ei ole mitään selvää vastausta, ei ole mitään ohjekirjaa, että hei, tässä on nyt seinänpätkä, että se on harmaa ja sotkettu. Mutta ei ole mitään ohjetta, mitä sille voisi tehdä. Ja sitten kun taiteilija esittää, että hei, mulla on tämmöinen idea, että tässä tulee hyvä, että me otetaan noin messiin, niin ei ole ohjetta. Sitten tulee niin kuin, sit lyö tyhjää. Ja sitten se on parempi sanoa vaan, että tähän saa nyt lupaa. Ja senhän niin kuin sen luvan antamatta jättämiseen, niin siihen on miljoona eri syytä joka kerta, jos ne oikeasti vaan haluaa. Niin, ja siis sitä haluan vaan korostaa vielä, että siis eihän sinne maalarit menee sinne siinä vaiheessa, kun joku on jo laittanut jonkun oven tai ikkunan sisään ja niin kuin ehkä joku kuparivaras tai joku muu vastaava, että silloin se rupeaa sen jälkeen olemaan oikeasti niin kuin ikään kuin vaarallinen. Mutta siinä vaiheessa, kun se mietitään vaikka joku, esimerkiksi nyt Maunula-Ostari, mistä on vuokralaiset lähtenyt ja joku on laittanut sen kiinni, niin se on ollut monta kuukautta sen jälkeen täysin suljettu, missä ei ole ollut niin kuin tyyliin ketään, ennen kuin se purkufirma tulee, niin siinähän on niin kuin
X määrä viikkoja kautta kuukausia aikaa, milloin pystyisi hyvin ottaa ja porukka maalaisi sen, että ihmiset pääsisi kävelemään sinne sisään ja ottaa valokuvia. Ja ei olisi mitään naulaa, mihin astua. Sitten sen jälkeen, kun se taiteilijaporukka ja se näyttelyporukka oven kiinni, niin sitten menee X aikaa ja sitten tulee se purkufirma. Niin ei tämä nyt ole niin kuin mitään avaruusteknologiaa tämä homma. Kehittää tämmöinen uusi termi tähän, kun pop-up galleriat ja myymälät on jo niin tosi... Mutta se, että jos otetaan huomioon, että ne talot on menossa alas, niin jos ne on jotain pop-down galleria-termi, joka me kehitetään tähän näin ja lähdetään rakentamaan tästä tämmöistä uutta nousua Suomelle. Mitäs meidän pitäisi tehdä, että me saataisiin sitten kulttuuri ja tämmöinen ikään kuin tämmöinen toiminta ehkä jotenkin yhdenmukaistettua? Tosin tietenkin Suomi on aika monimutkainen ja monipuolinen maa. Kauhean pöhkö kuvitella, että se mikä toimii isoissa kaupungeissa, niin toimisi kaikkialla. Mutta toisaalta meillä on esimerkiksi Ars Kärsämäen tapaisia esimerkkejä, joka on siis hyvinkin pieni. Kärsämäki ei varmaan on kylä, mikäköhän se olisi Taajama Keski-Suomessa. Keski-Suomeen, en mä tiedä. Kauheita, mä oon pahoillani. Toivottavasti teille kärsämäkeläisiä, jotka loukkaantuu. Hyvin pieni tämmöinen, ei millään tavalla urbaani ympäristö, jossa sitten taas on viime vuosina hyvinkin aktiivisesti kannustettu tämmöiseen katutaiteeseen. Siellä on tämä Ars Kärsämäki taidetapahtuma, jossa sitten on maalattu katutaidetta siellä maalaismiljöissä navettojen ja latojen seiniin. Kyllähän tämä voi toimia muuallakin, mutta se, jos me nyt ehkä mietitään isoja kaupunkeja, niin mitäs meidän pitäisi tehdä, että me saataisiin jotenkin niin kuin suurin piirtein yhteiset pelisäännöt? Et meillähän kuitenkin samat lait käynnissä, niin osaatteko te tekijäpuolen edustajina kertoa, että mitä te pystytte, mikä olisi sellainen toive, mitä te voisitte esittää viranomaisille sitten, että nyt mä tietenkin tästä teen vimmatusti muistiinpanoja ja sitten mä näiden kanssa lähestyn viranomaisia. Mä voisin ottaa tästä heti kärkeä. Mä sanoisin, että kyllä, että niin kuin virkamista pitäisi luottaa ihmisiin, ettei sinne niin kuin mennä tekemään ehdon tahdon jotain typeryyksiä. Jos ennenkin vaivaudutaan järjestämään joku ennen kuvailema tapahtuma, missä halutaan parantaa ympäristöä, niin ei sitä niin kuin lähdetä lähtökohtaisesti tekemään, niin kuin, että no mennäpäs kiusaa ja tekee niin kuin tyhmyyksiä ja ilkivaltaa. Ei. Että se pitäisi jo niin kuin lähtökohtaisesti, että jos ihmiset vaivautuu omiin lähiympäristöstä tämän pitämään huolta oikein kunnolla vielä ja haluaa siitä niin kuin parempaa, niin niillä ihmisillä on oikeasti vilpitön taho tehdä jotain. Ja se kanssa tuntuu olevan vaikea niin kuin ymmärtää, että se niin kuin lähettäisi jo siitä. Mä lähden niin kuin huomattuna, että mä lähden koko ajan asenteesta niin kuin näköjään liikkeelle, mutta että se pitäisi lähteä siellä se muutos. Ja sitten kanssa just, että se koneisto niin kuin tulisi vastaan niitä ihmisiä, jotka sitä muutosta haluaa tehdä, koska se nyt ei ole kauhean vaikeaa. Että esimerkiksi tämmöinen katutaide, niin no, tämä on aika edullista mun mielestä kaiken puolin. Mä en pitäisi käyttää sanaa halpa, kun se on sitten vähän halpa sana, mutta tämä on edullista oikeasti ympäristön parantamista. Ja kaikki voi paremmin silloin, kun se taide on siinä heti läsnä. Ja sekin on tietenkin hyvä asia, että se taide ei enää ole sitten pelkästään museon seinin sisällä, vaan se kävelee sua vastaan. Ja esimerkiksi tämä mä luulen, että mä teen siis tätä ihan omien skidien takia, kun mä oon itse saanut myrtsis asua kauhean kivan lapsuuden. Mä haluan, että mun lapsetkin, mutta eihän enää taju sitä ollenkaan, että tähän nyt oikeasti tehty vähän duunia. Mä ne kävelee chigaa, että jaa, taas on tullut uusi. Se alkaa olla niillä kauhean normaalia. Nyt on pakko tästä napata koppi, se on luottamus. Sehän on ollut tässä hallitusneuvotteluissakin se voimaannuttava sana, se, että on luottamusta haettu ja siellä on miehet katsonut toisiaan silmiin ja hakenut sitä luottamusta. Mutta joo, entäs sitten seuraavana sieltä Sara voi kertoa, että mitä me tehdään? No, mitä me tehdään Lontoossa, niin tietysti siis monet seinät on jo valmiiksi kuratoitu tietyn gallerioiden kautta, tai sitten taiteilijat on itse ryhmittynyt ja pyytää siis lupia aktiivisesti hakea. Mutta toisaalta taas Lontoossa, niin siellä on niin paljon yksityisomisteisia, esimerkiksi näiden tämmöiset niin kuin shop shutters, mitkä aina maalataan uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, niin sieltä niin kuin se tavallaan maalaa löytyy jo niin eri tavalla. Mutta ehkä mä näkisin itse niin kuin jotenkin kiinnostavampina myös niin kuin omasta näkökulmastani se, että olisi niin kuin joukkojen tyylisiä niin kuin tilasidonnaisia teoksia kaupunkitilaan. Että sitä kaupunkitilaa voidaan käyttää muutenkin hyväkseen, ettei se ole vaan niin kuin junissa tai tunneleissa tai muuta. Että niin kuin sillain freesien silmien katsoa kaupunkitilaa ja sit ottaa niinku taide osaksi sitä olemassa olevaa kulttuuria.
No joo, sitä mäkin siis silleen, tämä on vähän, sen takia tämä mun toiminta, niin sitä ei ikään kuin en kategorisoi niin paljon, että onko se nyt sitten graffiti vai katutaidetta, koska kyllä mäkin teen niin kuin niitä ihan kirjaingraffiteja silloin tällöin, mutta sitten taas se, että et omalta kohdalla, niin tänne jo nyt, tämä rupeaa menee vähän jo sivuraiteille, mutta palataan tähän toimintamalliin, niin tässä vaiheessa taas täytyy nostaa hattua tänne Salmiselle ja kumppaneille, koska niin riittää sitten taas sitä neuvottelua. Ne on siellä koneistossa sisällä ja istuu siellä palavereissa vuodesta toiseen ja juo sitä kahvia ja vatsahappujen uhalla ja käy läpi sitä taistelua samaa, mitä Paavo kävi aikoinaan Arhimäki siellä kaupunginhallituksessa ynnä muuta, että niin kuin saa sitä kautta sit myös sitä toimintaa. Mutta että silti niin kuin ei pidä niin kuin omasta mielestä niin kuin nyt lähinnä tavallaan siihen, että kysytään ja että niin kuin sitä kautta saadaan joissain tapauksissa. Mutta sitten se on vähän ikään kuin myös se, että silloin kun pikkujätkänä oli lumet sulannut ja halusi laittaa lenkkarit jalkaa, mutta mutsi ja faija sanoi, että ei kun meet edelleenkin kumisaappaista niissä talvikengissä. Ja sitten kun ei ollut himassa, niin sitten lähti kuitenkin ne lenkkarit jalassa. No sitten jäi kiinni, koska lenkkari jäljit näkyi lumihangessa. Niin se on tavallaan niin kuin tässä sama juttu, että jos sä kysyt lupaa johonkin paikkaan, tai näin mä oon siis itse toiminut, en nyt tietenkään kenellekään, ketään en kannusta lähtemään tonne luvattomiin paikkoihin, että se on sitten semmoinen riski, mikä täytyy vasta ottaa tai olla ottamatta, mutta en kannusta tietenkään. Suosikaan niitä lupaseiniä, ne on oikeasti tosi hyviä, mutta tässä kohtaa niin olen valinnut sen, että kysyn lupaa, jos sen saa, niin sitten jos mulla on omasta mielestä hyvä idea, mikä niin kuin toimii johonkin, niin kuin nyt esimerkiksi tämä IKEA-homma tai muuta vastaavaa, niin sitten mä teen sen siitä huolimatta ja sitten välillä on tullut kysymyksiä, että onko mä jäänyt kiinni. No se on vähän sitten taas, että no miten mä voin jäädä kiinni. Et ensin mä kysyn omalla nimelleni lupaa, sitten jos mä en saa sitä, sit mä menen ja sitten seuraavana kuvan nettiin omalla ristimänimellä. Miten mä tavallaan, niin kuin, mähän ikään kuin paljastan itse itseni, niin se nyt ei niin kuin silleen. Tai tämmöinen tietty vaade, joten sä voit aina vedota siihen, että se sun tunnustuksessa oli oikeasti performanssi ja te ette pysty todistamaan mitään. Niin, onhan tästäkin esimerkkejä. Haluatko Umut kommentoida tähän jotain? Mä rehellisesti uskon, että tämä Jukan teos, mikä tuohon Arabian seinän päätyy tulee, niin avaa varmasti silmiä aika paljon. Mä en itse ole noihin lupaprosesseihin, koska mä tiedän, miten monimutka siinä on voinut olla ja mulla on muutakin tekemistä niin kuin ruoan pöytään tuomiseksi, joten mä en tiedä sinänsä niistä juuri mitään. Mutta tsemppiä vaan kaikille, jotka niitä on tehnyt ja tekee jatkossa. Ja meillähän täällä Helsingissä on yksi tosi mahtava ja ihana taiteilija, joka on tosi vimmatun työn tehnyt näiden lupaprosessien kanssa, eli Viva Granlund, joka ei liene ainakaan täällä paikalla näytä olevan. Hän on oliko se vuonna 2007, kun hän ekaa kertaa oli yhteydessä kaupungin virkakoneistoon tämmöisen ajatuksen kanssa, että terve, että olen kuvataiteilija ja haluaisin maalata isoa ja galleriasta loppuu seinät kesken, niin olisiko mahdollista maalata tuonne sillan alle tuohon merihaasta Krunaan johtavan sillan alle. Ja siellä oli sitten byrokraatit olivat ihmetelleet, että mitä, että olivat niin kuin olleet hämillään, että mistä on kyse ja ymmärrä, mistä puhut. Sitten Viva aloitti tämmöisen prosessin, jossa hän sitten sinne viranomaisille kaupungin virkailijoille toimitti sitten niin kuin sketsejä siitä, että mitä hän ajatteli maalata ja vähän selitti omien alle tämmöisen ison muraalin sillä ehdolla, että hän ei maala, koska jos olisi ollut luvallisesti betoniin maalaamassa, niin se oli sitten tämä niin kuin virkakoneisto koki, että se olisi tämmöinen kannustin kaikille graffitimaalareille. Ja mitä sai ja ne sitten pultattiin sinne seinään, ne vanerit, ja hän sai maalata sinne.
sitten siitä meni niinku useampia vuosia, että hän niinku jatkoi tätä prosessia ja sai uusia lupia maalata vanerilevyille, jotka sitten kiinnitettiin. Vieressä menee se vauhtitie, mikä menee sitten Lintziltä alas sinne Eltsuun päin, niin siitä junaradan ali menee alikulku, niin siellä on Vivan isoja teoksia, jotka on myöskin vanerilevylle maalattu, ja samoin on sitten Pasilassa siellä Pasilan junalaiturien, Pasilan aseman junalaiturin siellä, eli siellä Hartwall-areenan päädyssä olevan alikulussa, niin sielläkin on tämmöisiä vanerille maalattuja teoksia, mutta nyt sitten pari vuotta sitten hän sai ensimmäistä kertaa Helsingissä luvan, että kun hän oli tarpeeksi monta vuotta tehnyt tätä omaa duuniaan ja näyttänyt, että hei, nämä on ihan asiallisia ja teokset ovat saaneet positiivista palautetta ja muuta, niin nyt hän sai pari vuotta sitten ensimmäisen kerran luvan maalata sitten suoraan betonille. Se oli sellainen mullistava kokemus. Viva soitti mulle ääniväristä, että silloin, Jari, mä sain luvan maalata suoraan betonille. Ja sitten pari kesää hän sitten maalaili niitä, ja hän niin olisikohan se ollut viime vuonna, kun hän yritti saada luvan maalata baanalle. Baanahan on ollut kiinnostava tämmöinen esimerkki siitä, että rakennetaan tämmöinen pyörätie sitten läpi keskusta, niin siellä olisi näitä kovin houkuttelevia betoniseiniä, sillanalusia ja muita, ja siinä on ollut hirveän vaikea prosessi saada sinne lupaa. Et mäkin olen ollut mukana projektissa, jossa nimenomaan Kiasman kanssa haluttiin tehdä sinne teoksia, ja sitten meille tuli itse asiassa virkailija ilmoitti, että ei saa maalata siihen betonille, koska se saattaa heikentää sillan kantokykyä, mikä oli sillain pikkusen yllättävä. Se oli hieman yllättävä tämmöinen, että se sitten päädyttiin tämmöinen Edward Snowden teos päätyttiin toteuttamaan niin kuin liisteröimällä paperia sinne. Se oli tosi makea duuni ja se oli vähän surullista sitten, koska se ei tietenkään niin se liisteröity paperi siellä ihan ikuisesti pysynyt ja se sitten niin kuin rapistui siitä. Se olisi ollut paljon kivampi, jos se olisi maalattu. Mutta nythän sinne on mun mielestä Viva on ihan näillä näppäimillä aloittamassa tai onko hän jo aloittanut. Hän on saanut luvan nyt sinne. Viime vuonna vielä hänelle sanottiin, että joo, sä oot saanut luvan maalata muualle, mutta et saa, että tämähän on tässä niinku ihan julkisella paikalla eikä missään teollisuusalueella tai sillan alusessa. Mutta se tänä vuonna Viva on saanut tuonne baanalle luvan maalata ja olikohan muistaakseni Jussi menossa sinne, Jussi 27 on muistaakseni ehkä menossa sinne. No muu on ainakin yksi instanssi niin kuin lähestynyt ja pyytänyt sinne taiteilijoita, että kyllä sinne on teoksia tulossa. Joo. Eli tässä on niinku sillai, ehkä niinku sillai, se, itsehän olen ammattivalittaja ja aina kiukuttelen kaikesta, kun asiat on huonosti, mutta se, niin kuin tässä sanoi, että ehkä se on se niin kuin, tämmöinen niin kuin aktiivisempi seuranta 10 vuotta tästä taaksepäin, kun on jossain määrin työkseen tätä skeneä seurannut, niin on tapahtunut tosi huikeata kehitystä. Ja tämä on niin kuin kauhean kiinnostavaa ja sitten ehkä sillä niin kuin antaa voimia jaksaa punnertaa ja kitistä jatkossakin aiheesta, koska tässä niin kuin Helsingissäkin on tapahtunut aika massiivisia siirtymisiä. Toki tietenkin aina puhutaan vain tästä Stop Töhrylle-kampanjan lopettamisesta, mutta sitten se näkyy myös niin kuin hirveän yllättävillä ja kiinnostavilla tavoilla, sit just, että yhtäkkiä niin kuin asiat vaan rullaa, ja kun tarpeeksi monta vuotta jaksaa hakata päätä seinään. Oliko meillä 4 saakka? Meillä tässä olla aikaa, ja nyt olisi tietenkin kauhean kiinnostava, kun yleisö on siellä tärissyt odotuksesta ja latautunut täyteen kysymyksiä ja kommentteja, niin ei kun nyt yleensä lähtee pois. Ei, älkää menkö pois, tulkaa. Esittäkää kysymyksiä. Kysyttävää tai kommentoitavaa. Eturivissä on vaikka mikin. Analyysitaiteen tulevaisuus vaikka 50 vuoden päästä ja erityisesti drone-teknologia, tämä lentävät hyrrät, mihin voi kiinnittää spreimalipurkin, niin uhkia ja mahdollisuuksia ne tuo kaupunkisuunnittelulle. No joo, mä voin tästä tämä drone, eli nämä tämmöiset kauko-ohjattavat liidokit, siitähän saatiin juuri hiljattain tiettävästi ensimmäinen, kuinka New Yorkissa oli iso tämmöinen talonkorkunen maalaus käyty vähän tössimässä sillä, että oli siis tämmöinen hyvin prototyyppivaiheessa oleva drone-yhdistelmä, jolla sitten käytiin tämmöistä mahdollisesti mainosta, sitten käytiin vain hyvinkin tämmöiset alkukantaiset roiskeet sinne vain
tusaamassa. Mä veikkaan, että ei ihan vähän aikaa saada vielä sillä drone-teknologialla kauhean esteettisesti kiinnostavia teoksia aikaiseksi ihan puhtaasti sen takia, että siinä on ilmavirta ja sitten tavallaan siinä ei opeta kaksulotteisen se, niin kuin pinnan kanssa, vaan silloin yhtäkkiä siellä on niin kuin sellainen leijuva laite kolmiulotteisessa avaruudessa, niin se ohjastaminen ei ole varmaan niin kuin erityisen iisiä. Kyseessähän oli taiteilija nimet Katsu, joka on tunnettu siitä, että hän palosammuttimella tai maalilla täytetyllä palosammuttimilla yleensä tekee tällaisten luksusliikkeiden ikkunoihin ja muihin niin kuin tekstiä. Että vähän samantyylistä jälkeenhän se nyt sinänsä oli, vaikka niissä nyt yleensä lukee Katsu niissä sen teoksissa, mutta hänhän teki tämän niin kuin jonkun mainoksen päälle. Oli. Mielenkiintoista, että jos teknologia aletaan nähdä positiivisena asiana graffitiskenessä, että ei, että pelkästään ainoastaan freestyle ei ole ainoa oikea tapa tehdä, että mitä tahansa uutta teknologiaa voidaan käyttää hyväksi, että olkoon sitten myös tai projisointeja tai sitten tosiaan tämän tyyppisiä. Toisaalta sitten 50 vuotta on hankala arvioida, mutta niin mun mielestä Suomessa ollaan tavallaan ihanteellisessa tilassa, että siinä jos mä itse vertaan, missä katutaide on Lontoossa, se on niin kaupallista, se on tosi paljon, se on iso business siellä myös, että ehkä täällä taas kun ollaan just siinä murrosvaiheessa, missä voisiko tavallaan säilyttää se sama niin kuin itsenäisyys ja autonomia päättää, että mihin suuntaan se on menossa, että olisiko se enemmän niin kuin yksi niin kuin nykytaiteen haara kuin taas sitten, että lähdetään vaan työtä niin kuin sponsoreiden kanssa toivottavasti. Mulla on ollut sen pitkään aikaa sellainen toive, että nythän täällä niin kuin Helsingissä, jos täällä ihmiset oli paikalla, kun tuo Tuomas Jääskeläinen aloitti sen 10 merkittävää teosta, jotka aloitti tämän jutun, niin nehän jos ne olisi jollain tavalla säilytetty. Ja niistähän nyt ei välttämättä niin kuin kuvia millään niin kuin instanssilla muuta kuin ehkä graffitimaalareiden jossain niin kuin kätköissä, jossain kenkälaatikoissa ja sitten joidenkin muiden ehkä, jotka on saanut sen sieltä, mutta et jos kaupungilla olisi niin kuin vähänkään järkeä, niin ne pystyisi niin kuin tekemään siitä sellaisen, että ne arvioisi niitä joitain töitä ja säilyttäisi myös niitä, tai pyrkisi säilyttämään, niin mikään ei ole pysyvää. Mutta niin kuin nyt me ollaan menetetty ne kaikki, minkä niin kuin sä sanoit, että tänne olisi vaikea Helsinkiin tehdä tällainen katutaidekävely, mutta jos nuo vanhat teokset olisi jollain tavalla jäljellä, niin se niin kuin pystyisi vielä toteuttamaan. Helsingissähän on tosi vähän teoksia. Että niin kuin kävelläkin, että mäkin vedin tää Henden yksi kuva siellä, missä se oli siellä Kelmuulla maalaamassa, niin se oli Helsinki-päivä kaupungin järjestämä tällainen tapa, että mä tekisin tällaisen niin katutaidekävelyn, mutta sitten mä olin, että mihin mä sen teen, kun ei täällä ole yhtään teoksia. Ja sitten me niin kuin käveltiin niitä, mulla oli kuvia vanhoista teoksista, ja sitten mä pyysin niiltä, että okei, että kelmutetaan, ja sitten siellä ihmiset maalaa, että ne näkyy livenä niitä teoksia. Ja sillä tavalla tämä niin kuin toteutettiin, mutta mä toivoisin, että kaupunki näkisi tässä jotain järkeä, että vaikka jotkut tekisivät jonnekin luvatta jonnekin junaradan niin kuin äänimuuriin, mikä on tämä myös ehkä mahdollisesti jopa niin, että se kuvattaisiin ja kaupunki laittaisi se jonnekin ja sitten tykkäysten mukaan peukku alas, peukku ylös, niin kaupunkilaiset päättää, että tai jotenkin tälleen demokraattisesti niin kuin voitaisiin tehdä niitä ja hienot teokset säästyisi ja sillä tavalla niin kuin pystyttäisiin ohjaamaan sitä graffitikulttuuria ja muuta niin kuin hienompaa, että ehkä ihmiset ei tekisi niin paljon tägejä muita, jos niin kuin ne tajuisivat, että niiden niin kuin hienot teokset pysyy ja säilyy. Nythän meidän pitäisi olla yhteydessä tietenkin Helsingin kaupungin taidemuseoon, joka Tennispalatsissa on suurien remonttien kourissa ja lähestyä tämän uudistuvan museoinstituution henkilökuntaa ja pohtia, että voisiko tämmöinen vähintäänkin dokumentaatio ja se dokumentaation säilyttäminen ja tämmöinen, että voisiko se mahdollisesti liittyä keskeisemmin sitten tähän museon toimintaan. Kukas ottaa soihdun ja lähtee tässä kuumottamaan? No palataan siihen, kun kysyt sitä 50 vuoden päästä, niin tämähän on käytännössä jo niin kuin ennustettu sarjakuvana niin kuin kuneestakin nähdään, että sarjakuvia on luettu, niin Jürgen Redissähän se jo ennustettiin 80 jotain,
En muista, että oliko piirtäjä Brian Bolland vai kuka sen teki, mutta kuitenkin siellä on olemassa semmoinen sarja, missä on aiheena graffiti. Ja sitten siinä on kaksi jäbää, jotka niinku kilpailee, että kuka saa tehtyä niinku mesta. Sitten se loppujen lopuksi, ikävä spoilaa, jos mutta loppujen lopuksi selvii, että se, joka on niinku se kovin jätkä, niin se onkin robotti. Eli ehkä tämä niinku lennokkihärvelit sun muut, niin ehkä ne menee siihen, että siis onhan tuolla niinku oikeasti netissähän on niitä, että jengi on duunannut jotain, se joku sateenkarjusysteemikin siinä jossain tavaratelineellä, miten et niinku jotenkin mekaanisesti tavallaan maalaus suoritetaan, että sä vaan ajat sillä fillarilla ja sitten se vehje maalaa sun puolesta ja jotain tällaista. Tämmöisiä virityksiä on, mikä mun mielestä aika kiinnostavaa kyllä. Että onko se sitten kuinka taas niin kuin katuuskottavaa vai miten tämä, niin se on sitten taas aina asia erikseen, mutta kun miettii sitten taas tätä katuuskottavuutta ja niin kuin näitä seiniä ja tulevaisuutta, niin kyllähän tuolla on, niin kuin nyt Suomessa on, sanotaan, ehkä kourallinen tyyppi, jotka tekee niitä muraaleita, mutta tuolla on, niin kuin sanotaan heti, 150 tyyppiä olisi valmiina lähteä ja halumaan tekee. Ei tietenkään kaikki, koska jotenkin mielestä se on niin kuin liian huoraamista tai mitä ikinä, mutta kyllä siellä on oikeasti, joilla on kyky ja halu ja nälkää ja koko ajan kasvaa lisää. Et kyllä se niin kuin, nyt on siinä mielessä tärkeää, että Jukkakin saa tehtyä ton keskustelu herää enemmän vielä henkiin ja niin kuin sitä kautta ehkä pienemmät kaupungit ja näin niin kuin näkee tämmöisen mahdollisuuden ja toivottavasti vie sitä asiaa eteenpäin. Mä voisin ehkä itse nähdä sen toivottavana asian tilana se, että meillä tulisi mahdollisimman monipuolinen skene sitten. Et mulla ei mitään sitä vastaa, että on graffitipuristeja ja mun mielestä se on tosi ihailtavaa, että eikö vääntää vuodesta toiseen sitä samaa kolmea kirjainta ja tekee hyvin old school graffitia sitten silloin, kun maalaa graffitia ja monet graffitimaalarit käsityksen näin näkevätkin sen oman hommansa. Mutta se, että sitten mä näen myös hirveän kiinnostavia katutaiteilijoita ja hyvin niin kuin erilaisia, että on stencil-teknologiaa ja tekniikkaa ja on kaikkea mahdollista ja se, että miksei sitten vaikka tosiaan niin vaahtosammuttimilla, niin se, että sitten voivat tavallaan tuoda ihan uusia ulottuvuuksia siihen, että onhan niillä vaahtosammuttimilla tuonne kolta vedetty, mitä mä oon nähnyt Berliinissä ainakin sen niin kuin puhutaan niin kuin monen metrin korkuisista teksteistä, mitä semmoisella saadaan luotua, niin se tekniikka voi tuoda jotain uusia tapoja toteuttaa se ikään kuin sama idea. Mutta oikeastaan näissä kaikissa on kuitenkin kyse siitä, että miten se väri siirretään pinnalle, eikä se sinänsä, mä toivoisin, että hirveästi ei rajattaisi niitä tyylien kirjoa, vaan lähdettäisiin tekemään ihan mitä tahansa. Ja nythän tuossa vedetään tikkurilla maalilla ja pensselillä sitä väriä seinään, että toihan ei graffitin kanssa mitään tekemistä tuon Jukan ison duunin suhteen, että se on niinku tekemistä täysin erilainen, mutta sitten se kuitenkin on tämä tämmöinen katutilassa tapahtuva asia. No niin, onko siellä, teillä on mikkejä sieltä? Joo, moikka. Mun nimi on Salla Ikonen ja tässä kun kuuntelin tätä, niin kun, että miten Helsingissä nyt sillä lailla, niin kun asenteet muuttuu, niin olen kanssa ollut paljon maalaamassa ja osallistuin siihen meidän katunäyttelyyn. Ja sitten minulla tuli siellä niin kun, Helsingin kaupungin virkagallerian edustaja pyytään palolle tämmöistä katutaidenäyttelyä, niin semmoinen on sitten tulossa tuossa niin kun ensi syksynä. Et ei ole graffitia, mutta on niin kun enemmän just tuommoista, niin kuin, mitähän mä nyt kuvailisin. No, ehkä enemmän menee sitten sinne niin kuin katutaidepuolelle kuitenkin. Mutta halusin vaan mainita, koska tästä ei missään vielä niin kuin ole mitään tietoa, niin nyt on. No hei, te kuulitte sen ensimmäistä kertaa täällä, breaking news. Kyllä. Ja nyt mä vaihan toimittajan lakin päähän ja muistan lähettää mulle jotain propaganda-aiheesta hyvissä ajoin. No niin, mä lähetän. Ja kiitos, ollut erittäin mielenkiintoista kuunnella teidän keskustelua.
Sitten meillä oli tässä edempänä oli kans toinen kysymys. Moi. Salosen Saija, olin tuossa äskeisessä keskustelussa mukanakin, mutta se, että mä mietin, tässä mennään niin kolmella tasolla ainakin, missä niin puhutaan, kun puhutaan graffitista tai katutaiteesta, niin on se niin high art, mikä niin menee sinne museoihin ja gallerioihin, ja se on tavallaan hyvin eri taso ja skene. Niitä tekijöitä on se niin 10-15 ehkä Suomessa, 20, alta 50 kuitenkin, ketkä sinne niin pyrkii aktiivisesti. Mutta sitten on tämä harrastajajoukko, joka on niin massiivinen. Ja uudet harrastajat ja niin kuin, jotka näkevät tätä taidekasvatuksen välineenä mahdollisesti ja niin edespäin. Ja tähänhän tarvitaan niin kuin tilaa, ja se on se kaupunkikulttuuritoimi ynnä muu keskustelu ja niin edespäin. Tämä high art skene varmaan niin kuin tulee itse, tekee itse itsellensä sitä uraa, työntävät toinen toisiansa keskustelua. Ja sitten taas tämä kunnallinen keskustelu tai tämmöinen niin kuin taiderahoituskeskustelu, niin se olisi mun mielestä ihan mahtavaa, jos tästä saataisiin seminaari joskus aikaiseksi, missä olisi niin kuin sit tätä taidemaailman ja kulttuuripuolen edustajistoa mukana, ja niitä haastettaisiin mukaan siihen keskusteluun, että miten te tuutte vastaan tässä. Pitäisikö meidän lähteä lähestymään tätä näin samalla kuin urheilua, että meillä on huippu-urheilua ja sitten meillä on kuntoliikunta ja kaikkia tämmöisiä, kansa liikkuu ja läski palaa henkisiä tempauksia koko ajan ja meitä kannustetaan meitä kansalaisia jumppaamaan ja pysymään terveinä. Ja sitten meillä on niitä huippu-urheilijoita, joita sitten valtion rahoin pusketaan eteenpäin, jotta he sitten nostaisivat meidän kansallista itsetuntoa. Ja sitten kun me ollaan nähty niitä suuria, hienoja, heroisia urheilusuorituksia tuolla olympialaisissa, niin sitten me siitä latautuneena ja innostuneena itsekin lähdemme lenkkipolulle, niin tässä on ihan sama tämmöinen jaottelu, että me voitaisiin sitten katsoa niitä museoihin päätyviä huipputekijöitä ja niitä semmoisia idoleita. Ja tavalliset kansalaiset sitten voidaan vähän pikkusen semmoista omaa itsensä ilmaisua harjoittaa tuolla sitten vaikka luvallisilla seinillä tai teidän kursseillanne. Niin, ja itse asiassa mä unohdin mainita sen kolmannen tason, mitä mä kelasin, niin se on yleisöt. Eli siis, että on nämä, mutta sitten on myös se yleisöt. Että nehän on niin kuin kaikille taiteille ja kaikille, kun ne mammat tulee katsoa sitä perusfudista vaikka lasten harrastustoimintaa, niin ne on yleisönä siellä. Ne tekee merkityksellistä siitä niille osallistujille. Niin yhtä lailla onhan niin kuin, että eihän se ole about mitään muuta kuin sen oman kaverin, jos ei sille löydy yleisöjä. Niin tämä on kanssa sit se, että nyt on avattu pää siihen, että se on hyväksyttyä. Ja sille on niin kuin ok digata, niin sitten vaan lisää kehii. Joo, mä itsehän löydän itseni nimenomaan tuosta yleisöosastosta. Enhän minä itse mitään osaa tehdä, mä oon toimittaja. Mutta mä löydän haastateltavia ja sitten mä dikkaan käydä katsomassa. Ja kyllähän mä myöskin sitten kotimaassa ja ulkomailla reissatessa, niin mä vedän mukana 3- ja 5-vuotiaita skidejäni kaiken maailman hylätyissä teollisuusrakennuksissa katselemassa duuneja. Ja kyllä se tuntuu toimivan ihan hyvin lapsiperheilläkin tämmöinen seikkailumieliala ja katselu ja tutustuminen. Ja sitä tietenkin yritän kannustaa sitten kaikkia muitakin aina, että rohkeasti vaan tsiikailemaan. Halusiko meidän panelisteista joku kommentoida noita äskeisiä huomioita? Hiljasta. Tämä mun kovin rajattunut näkökulma tähän asiaan on siis tosiaan tuolta Myyrmäestä, mutta se, ainakin se legitimiteetti, mitä me sieltä saatiin, että ylipäätänsä ryhdyttiin maalaa uudestaan, oli tietenkin se, että no se oli sitten vähän muissa puitteissa, mutta pidettiin iltamat, jossa sitten varttuneemmalle väellä, mä en tiedä mikä on nykyään poliittisesti korrekti termi vanhuksista, mutta eläkeläisistä muista, ja siellä kysyttiin sitten, esiteltiin asiasta, ei. Ja sitten kädennosto äänestyksen kaikki on sitä mieltä, että nämä oikeassa paikoissa nämä on erittäin tervetulleita, ja nyt meillä on Myyrmäessä ollut se. Siinä oli vanha terkkari, joka purettiin, kun se oli homeessa, ja siihen piti tulla sitten lisärakennus siihen Myyrmannin paikallisen ostoskeskuksen niin kuin kupeeseen lisää, mutta se ei nyt ollut siellä. Nyt siinä on ollut 2 vuotta semmoinen aita, melkein 150 metriä pitkä yhteensä, vapaa aita maalata jengiin, ja siellä oli kyllä aika hauskoja sattumuksia ainakin, mitä miettii sitten, että miten niin kuin tämä yleisö tähän reagoi. Että just kun samaa vähän varttuneempaa väkeä, niin ensin taivasteltiin sitä, että kauhean työntä teette ja sitten joku maalaa sen yli. Että se oli semmoinen ensimmäinen asia. Mutta siitä on nyt päästy ja sitten siellä siis
meidän paikallisväestö, niin tulee sitten vertailemaan, kun on käyty kansalaisopistolla akvarellikursseilla ja sitten mietitään maaleja sitten, että toiset miettii ehkä vain nämä hennennäköiset jäbät ja sitten nämä saattaa olla vaikka kukkahattu tädin kaltaisia. Ja kaikki toimii oikein mainiosti. Että ainakin se yleensä mun mielestä on niin kuin tosi valmis tavallaan graffiti ja katsotaan, että se ylipäätänsä, että tervetuloa vaan mun mielestä. Lisää vaan joka paikkaan. Mä en saa sulkea jonnekin tiettyihin paikkoihin, että sitä ei pääse katsoa kuin tiettynä aikana, tai että siitä pitää jopa ehkä, no okei, museoida täytyy toimia, että sitä maksaa, mutta tämä on mun mielestä mahtavaa tämä katutaide, kun se on just siinä, missä sä olet. Muistaaks mä oikein, että siellä ne naapuritalon mummot on tuonut kakkua ja kahviakin maalareille joskus, kun pojat no on, joo, on ahkeroinut? No on jo, champagne ovat tarjonneet pojille, kun pojat on maalanneet oikein hienosti sitten, mutta meininki, siis kaikki, siinä on siis ihan fantastisia kohtaamisia, jos miettii, että ketkä, minkälaiset ihmistyypit siinä kohtaavat. Ja kumminkin ollaan sitten on yhteinen intressi on se, että mitä siihen seinään tulee, taide. Ja end of story, sitten päästään juttelemaan ja asiat menee eteenpäin ja ymmärrystä puoli ja toisin. Kadut on siitä ihania, kun ei sulje ketään pois. Et sen takia jotenkin siinä mun mielestä katsotaan eteen niin kuin ihanuus. Joo, toi on siinä mielessä noin on kyllä hyvin noin. Aika sanotaan kirjaimellisesti värikkäät on tullut tuolla noilla seinillä, muun muassa Hyvinkään jo poistuneilla seinällä ja sitten Myyrmäessä ja Kalasatamassakin ja näin poispäin. Niin Hyvinkäällä oltiin kerran kirjaston edessä, missä oli myös rakennustyömaita ja sitä sai maalata. Ja kun se on kuitenkin siinä niin keskustassa, niin sitten siinä on baaria lähellä. Niin meni muutama tyyppi siinä kaljapullot kädessä ja sitten joku siellä neropattina huutaa, että hei jätkät, mitä te teette? Sitten me oltiin kaverin kanssa, että maalataan. Onks teillä lupa siihen? Joo, tää on luvallinen seinä. Ai joo, no jatkakaa sitten. Ja sitten taas niinku vastaavasti tuolla jossain Suvilahdessa, missä käy lenkkeilijä ja koirankusettaja ja kaiken aikaan, niin siellä sitten kysymyksiä, että joo, että hei, että onpa kivan näköistä ja kauan oot tehnyt ja tälleen näin, että niitä rupattelutuokioita tulee. Mutta siinä mielessä ihan hyvä, että sitten taas sit yleensä, kun joku tulee jotain kysyä, niin kyllä mä sen ja sitten siihen vastailen kysymyksiin. Ajoittain on siitä, että tulee joku tyyppi ja sitten rupeaa puhumaan jotain, että joo, että mulla on tällainen ja tällainen seinä tai tämmöinen ja tämmöinen auto, että tulisit se tekee ja niin kuin näin, mutta niistä keskusteluista niin sanotaan, että 85% niin kuin on, ei toteudu, sanotaan näin. Ei voi sanoa, että meneekö hukkaan vai ei. Ehkä ne sitten jää pohtimaan sitä, kenties toteuttaa myöhemmin ja löytää jonkun tekijän tai sitten hankkii jonkun maisematapetin tai mitä ikinä. Mutta tämmöisiä tilaisuuksia kuitenkin tai tilanteita on ollut, mutta sitten on ollut myös sellaisia juttuja, varmasti monella ihan muutaman kuukauden sisään niin kävin tekemään Myyrmäen seinälle justi jouluksi yhden semmoisen maalauksen, missä oli sitten Black Vader-hahmo joulupukiksi pukeutuneena. Ja se sitten taas, siinä pari tätiä meni ohi, kun mä sitä tein iltamyöhään, niin ne oli, että mitä sitten, että noin pelottavaa, että se on ikävää, kun on niin pelottava hahmo siinä, silmät peitettynä, huppu päässä ja näin. Ja sitten sanoin, että no ensi kerralla sitten jotain niin kuin mukavampaa. Mutta sitten kuinka ollakaan meni muutama aika, niin sitten tuli kysely, että kuka sen on maalannut sen duunin sinne, että olisi niin kuin keikkaa tiedossa. Ja nyt mä olen sitten tässä aina, olisiko tässä nyt 5-6 sessioa 12 tunnin päiviä ollut nimeltä mainitsemattoman moottoripyöräkerhon tiloissa maalaamassa semmoista mustaharmaata, no en mä tiedä, onko muraali oikea sana, mutta kuitenkin semmoinen tosi iso seinä. Ja ei puhuta mistään prosenttiengistä, siis ihan vaan asian harrastajia. Todellista prosenttitaidetta. Onko meillä yleisöllä vielä lisää kysyttäviä? Siellä näyttää olevan, saadaanko me mikrofonia tuohon? Oliko siellä takanakin? Sielläkin oli.
Moi, mä oon Hännisen Heidi ja taiteilija itsekin. Saralle oli sellainen kysymys, että miten siellä Lontoossa nyt, kun sanoo, että siitä on ehkä tullut aika kaupattu taiteesta ja muuten, niin miten siellä suhtaudutaan tällä hetkellä niin kun sit laittomiin teoksiin, miten virkavalta suhtautuu, ja entäs toisaalta niin kun tavallaan harrastelijat, että onko säilynyt sellaista harrastelijaskeneä, jotka niin kun ei tähtää mihinkään gallerioihin tai mihinkään niin kun, maksullisten töiden tekemiseen, koska kyllähän se on tosi iso panos graffitin tekijältä, että se kustantaa ne kaikki itse ja haluaa vaan harrastaa sitä. Että tällaiset, mihin toivoisin vastausta. Mä komppaan Umutia heti, kuten tuli jo sanottua, niin ne asiat ei usein sulje toisiaan pois, että myös taiteilijat, jotka esittää töitä galleriatiloissa, niin myös jatkaa maalaamista myös ulkona. Että tavallaan siinä ei olisi ehkä oikein, en ole ainakaan koskaan tavannut tai kuullut semmoista graffitimaalarista tai katutaiteilijasta, joka olisi hylännyt sen niin kuin alkuperäisen kontekstin, joka on usein ollut sit sysäys sille, että minkä takia on lähtenyt tekemään taidetta. Että se kaupunkiympäristö itsessään, olkoon se sitten, että saako ne kiksit siitä niin kuin laittomuudesta vai siitä paikkasidonnaisuudesta tai luonnosta, niin on jo itsessään niin kuin tavallaan sen ehkä työn sisältö osittain. Laittomuuden puolesta, niin kyllä siellä katsotaan ehkä mun mielestä enemmän läpi sormien, että koska laillista taidetta on niin paljon, justiinsa kaikki niin kuin kauppojen seinät on maalattu, niin siihen tietysti päälle saatetaan. Siellä on erilaisia tämmöisiä, niin kuin graffitihistoriassa on paljon tämmöisiä battleja, että siinä saattaa, kun on tehty kaunis glamööri maalaus vaikka kaunista naisesta, niin tosi nopeasti se sitten täkätään päälle, mutta toisaalta eipä sen päälle sit usein, niin kuin, sit se taas jatkuu, että se on tavallaan niin kuin graffitin luonne siellä, että toisaalta taas niinkin paljon, ja kuten mä sanoin tässä näin, että se on niin kuin iso business ja kauhean mainstream, niin toisaalta niin ei se siellä yhtä lailla mun mielestä aktiivinen niin kuin täkäyskulttuuri siellä jatkuu edelleen. Vastasiko tämä kysymykseen? Meillä alkaa aika loppuun. Olisiko vielä, tässä oli yksi kysymys, niin otetaan se tosi nopeasti ja siihen ripeä vastaus ja sitten taputellaan kaikki. Yes, eli mä oon Mirka Kanerva. Edustan tällä hetkellä varmaankin opinahjoani Starin ammattiopistoa, mutta vielä hetki sitten edustin Vantaan taidemuseoa ja oon ollut ainakin sähköpostitse yhteyksissä Herrojen kanssa tai Myyrmäki-liikkeestä lähinnä Petterin, mutta ihanaa nähdä Klaus myös täällä paikalla. Kiitoksia kaikille tosi paljon, että olette innokkaasti vastannut mun kysymyksiin. Itse en ole graffititaiteilija millään tavalla tai katutaidetaiteilija. Lähinnä tosiaan opiskelen matkailualaa ja nyt Vantaan taidemuseolla työssä oppijana olleena on päässyt vetämään näitä tässäkin keskustelussa jo käydyistä katutaideopastuksista, mistä on ollut puhetta, niin niitä ja niiden suosio yllätti mut itseni ihan totaalisesti, että heti kun mä sain tiedotteen ulos, mä sain siis taidemuseon puolelta tosi vapaat kädet tämän kaiken tekemiseen ja hoitamiseen. Mua ei ohjeistettu millään tavalla, että nämä on nämä, täällä on tällaista sun homma tyyliin. Ja siltä sitten ensinnäkin kasaamaan tosi paljon materiaalia, että mitä mä niin kuin tuun kertomaan ihmisille näistä alikuluista. Ja siinä just Myyrmäki-liike on ollut tosi iso apu ja kaikki keltä on vaan apuja kysellyt ja saanut tosi taiteilijan näkemykset. Kiitos Salla ja Heidi siellä. Varmasti ovat molemmat myös osallistuneet. Niin mut yllätti tosiaan se, että ne ensimmäiset kierrokset meni niin kuin välittömästi. Sitten ilta-aikoihin oli huomattavasti haastavampi saada porukkaa, mutta ainoastaan niin kuin viidestä järjestetystä kierroksesta, mitä mä kerkesin nyt tekemään, niin yksi vaan peruuntui. Tosi hyvää palautetta myöskin, että toivotan onnea jatkossa näille kierroksille ja on vielä se niin kuin matkailullinen näkökulmakin siinä, että se, että katutaide on näissä tunneleissa ja se on pysyvää ja se on tarjolla ihan kenelle vaan, kuka vaan siitä on kiinnostunut niin vauvasta vaariin, mutta sitten myöskin nämä siileläiset, jotka nyt
tekee sit sitä muraalia sinne Myyrmäkeen, niin myös niin kuin mun mielestä niin kuin ihan mahtava ajatus silleen, niin kuin, että ulkomailta asti tullaan ihan kansainvälisesti tekemään katutaidetta Suomeen ja vielä Myyrmäkeen, Vantaalle. Että tää on kyllä hieno homma ja toivon mukaan myös niin kuin Helsinki ja muuallekin sitten niin kuin enemmän myös tätä kansainvälistä puolta. Että, ja varsinkin nyt kun kehäratakin tässä avaantuu, niin lentoasemalta on Myyrmäkeen hyvin, hyvin lyhyt matka, että eiköhän se jatkossa lisännyt sitten sekin liikenne sieltä puolelta. No niin, nyt mulle tuolta viittilöidään, että nyt alkaa taputukset ehkä. Samalla kiitän yleisökommentteja, kommentoijia, kiitän keskustelujoita. Nyt on varmaan ainakin tullut selväksi, että Vantaa on ainakin saanut niin kuin tämän keskustelun perusteella niin sanotusti vastinetta rahoilleen tämän Myyrmäki-projektin. Siitä kiitos ahkerille ja uutterille kansalaisille ja vantaalaisille. Kiitos kaikille. Mä luulen, että tajunavirta aiheesta jatkuisi loppuun, mutta nyt aika loppui. Tää nyt tuonne kadulle ja ruvetaan katsomaan, miltä se Jukan duuni näyttää. Ehkä valmiina jopa. Hyvä, kiitoksia.